No niin, jotta heti alkuun ei lähtisi aikataulu ihan väärille teille, niin toivotan tervetulleeksi kaikki paikalla olijat tähän tilaisuuteemme, eli kohti kestäviä hankintoja -hankkeen webinaariin. Eli tässä tilaisuuden avaus alkaa olla pian ohi. Minun nimeni on Sini Ylisuvanto ja hoidan viestintää tässä kohti kestäviä hankintoja -hankkeessa. Ensimmäiseksi pääsevät ääniin hankkeiden projektipäälliköt ja edustajat. Eli meillä on tässä useampi hanke, keinoja lähihankintojen edistämiseen Lapissa aiheeseen liittyviä hankkeita, ja he tuovat oman näkökulmansa tähän teemaan. Sen jälkeen Case Sodankylä-Pudasjärven esityksen, ei valitettavasti Merja Ahola pääse paikalle tänään esittämään, Krista Stauffer hoitaa hänen osuutensa, ja sitten meillä on Lapin ammattikorkeakoulun tulevaisuuden biotalouden yksikön projektiasiantuntija Petri Muje, joka pitää oman puheenvuoronsa, ja lopuksi maa- ja metsätalousministeriöstä erityisasiantuntija Auli Väänänen aiheella lähiruoka julkisissa eli tarvikehankinnoissa. Tähän ihan loppuun meille on varattu keskusteluaikaa, ja ajattelimmekin, että sen takia, mikäli näiden muiden puheenvuorien aikana tulee kysyttävää, niin ne kysymykset ja kommentit voisi laittaa sinne chattiin, niin että ne voidaan käydä sitten lopuksi läpi Eipä tässä tämän kummempia. Aloitteleeko Mika sieltä kohti kestäviä hankintoja -hankkeesta ensimmäisenä? Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tervetuloa minunkin puolesta tähän tilaisuuteen, ja kokeillaanpa tämä ruudunjakoa nyt, että näkyykö täältä esitys. Näkyy. Joo, eli tosiaan toimin tuossa Lapin ammattikorkeakoulussa niin Frostbit-ohjelmistolabrassa projektipäällikkönä tässä kohti kestäviä hankintoja -hankkeessa, ja hankehan on alkanut käytännössä tuossa tammikuun loppupäässä, että sitä on nyt niin kuin kohta 4 kuukautta tässä tehty, että vielä hyvänä alkuvaiheessa, ja tosiaan 3-vuotinen hanke on kyseessä. Ja tosiaan monessa kunnassahan on suunnitteilla erilaisia ratkaisuja tähän vähähiiliseen ja samaan aikaan talouden kohentamista huomioivien toimintojen suhteen. Ja kohti kestäviä hankintoja -hankkeessa tutetaan tämmöinen työkalu, jossa on 3 eri käyttäjäryhmää. Siinä on kansalaiset ja yrittäjät ja päättäjät sitten. Ja työkalun avulla voi havainnoida helposti eri hankintapäätösten vaikutuksia alueella. Ja hankintojen kohdistamisen vaikutukset osoitetaan erilaisilla mittareilla, joita on vähähiilisyys, hinta, työllistävä vaikutus ja verotulot. Ja niitä mittareiden tärkeysjärjestystä hankintaa tehdessä voidaan säätää, ja pitemmän ajan vaikutuksia lasketaan työkalussa ja demonstroidaan sekä tekstinä että visuaalisesti alueellisesti pidemmällä aikavälillä, joka on rajattu 5 vuoteen, koska sen jälkeen alkaa mennä epätarkaksi ne laskelmat. Ja työkalusta ei tehdä tosiaan suoranaista hankintaportaalia, mutta hankittavia tuotteita näkyy tarjoajilta siellä yhteystietoineen, ja hankinnan tiedot voi tallentaa, ja näitä hankintoja voi lähteä toteuttamaan näiden valintojen pohjalta sitten. Ja hankkeessa tutkitaan myös, että miltä osin työkalu osoittamat tulokset voivat olla hankintaperusteena, ja vielä vähän tarkemmin tästä työkalusta sitten myöhemmässä vaiheessa. Ja tosiaan tämä kestävä hankinta, niin tarkoitetaan sitä, että hankintaa kohdistetaan sille, että se vaikuttaa positiivisesti sekä ympäristöön, mutta myös aluetalouteen. Ja sitä on rajattu tätä hanketta niin, että pääasiassa datakuntien hankintamenolajien
lajittain suurimpiin kohtiin, joita on energiapuoli, jossa huomioidaan lämmitys- ja sähkön tuotantoa, logistisia matkoja, kuljetusmuotojen optimoimista ja elintarvikepuolta ilman, että ollaan kuitenkaan rajaamassa mitään muita tuotteita poissa. Ja elintarvikepuolen laskelmia on kerätty jo paljon dataa ja tämä hanke toimii myös sen alasuhteesta ja myöskin tuo vähäiseen eli vähähiilisyyden edistäminen Itä-Lapissa hankkeen kanssa tiivissä yhteistyössä ja Sari Leinonen kertoo sitä tarkemmin sitten omalla puheenvuorollaan. Ja meiltähän on Lapin AMKilta myös Kuisman Petri siinä samassa hankkeessa sitten energiapuolen asiantuntijana. Ja elintarvikepuolelta on tuo Kristan hanke sekä tämä case Sodankylä Pudasjärvi on yhteistyössä. Ja sen case Sodankylä Pudasjärven uudenlailla toteutettu alueen pienyrittäjiä tukeva keskuskeittiön malli tullaan huomioimaan tarkasti tässä meidän hankkeessa. Ja tosiaan tämä rajaus on tehty sillä, koska hankintameno laajentaa, niin suurimmat vaikutukset on edellä mainitussa kohdissa. Ja tosiaan tämä meidän hanke nyt ei pyri keksimään mitään pyörää tässä uudestaan, vaan se yhdistää monien eri hankkeiden tuloksia ja laskukaavoja ja aluekohtaisia datoja ja pyritään arvioimaan niitä kriittisesti ja kehitetään niistä sitten työkalurunko. Ja työkalun laskentamallien toteutuksessa on useita eri matemaatikkoja meiltä ja data-analysointi ja kaavat vaikuttaa lupaavilta jo tässä vaiheessa, vaikka kehitys onkin vasta aika alussa. Ja tavoitteena on, että hiilipäästöjen ja talousasioiden laskemisen kautta päästään myös tilanteeseen, jossa voidaan hankintojen kohdistamisella alueen hyvinvointia ja vetovoimaisuutta parantaa ja jopa mahdollisesti sitten muuttoliikettä niin kuin pienentää pois alueelta tai kääntää sitä sinne pienemmille kunnille takaisin. Ja aluetalouden sekä vähähiilisyyden kannalta niin lähialueen tuotteiden parempi hyödyntäminen parantaa sekä yrityksien sekä sitä kunnan tilannetta. Ja jotta nyt näitä isoskaalan vaikutuksia voidaan saada, niin se vaatii sitten myös hankintapoliittisesti rohkeutta lähteä näihin uusiin ratkaisuihin mukaan. Ja tämä nyt voi tarkoittaa sitä, että lähialueiden elintarvikealan pienyrittäjiä ei voida mittavasti hyödyntää ilman, että uudenlaista keskuskeittiötä tehdään tai sitä, että työkalun kautta huomataan optimaalinen paikka esimerkiksi uudelle keskusvarastolle tai kalajalostamalle. Ja myös uudenlaiset energia-alan ratkaisut alueelle pitää miettiä niin päin, että työpaikat lisääntyvät ja sitä kautta sitten verotulot nousevat, niin kuin kunnassa ollaan nähty ja siitä varmasti moni tietääkin. Ja työkalulla sitten voidaan laskea, että millä aikavälillä nämä uudet tulot maksaa nämä isommatkin sijoitukset takaisin. Ja tosiaan työkalu pilottialueesta, niin sen työkalu tullaan skaalaamaan koko Lapin alueelle ja yhteistyötahojen kautta käyttäjäkuntaa pyritään saamaan mahdollisimman laajaksi. Tiedotuksen suhteen useat yhteistyöhankkeet ja viestintämatkat eri kuntiin lisäävät tätä käyttäjämäärää ja toivottavasti tämä webinaari nyt myös. Ja Kemijärvihän on tosiaan pilottialueena. Tarkempi mallinnus hankintoja vaikutuksista tehdään sinne ja se tarkoittaa suoria yhteistyösopimuksia hankkeeseen osallistumisesta ja niitä on jo solmittu ennen hankkeen aloitustakin. Isompia alueen tuottajia ja hankkijoita on kartoitettu ja tullaan kontaktoimaan myös suoraan. Ja lähialueeksi tässä, vaikka tässä Kemijärvi lukeekin, niin voidaan ajatella koko Itä-Lapin seutukuntaa ja sen vuoksi yrittäjä halutaan mahdollisimman aikaisin mukaan myös Savukoskelta ja Pelkosenniemeltä, Sallasta ja Posiolta. Ja koronatilannehan nyt on muuttanut tätä hanketta sen verran, että sen vuoksi on päätetty, että hankkeesta pidetään tämä webinaari ja tosiaan toivon, että tämän jälkeen mietitään yhdessä sitä, että mitä kautta yrittäjiä kontaktoida ja milloin. Tarvitaan teidän mielipiteitä. Ja aikataulusta sen verran, että 2022 vuoden syksy on alkuperäinen päätöspäivä ollut, mutta sitä nyt ollaan muuttamassa tämän koronatilanteen vuoksi ainakin tuohon 2022 vuoden loppuun, mahdollisesti vähän ylikin.
Ja sitä ennen työkalun käyttöönottotyöpaketissa niin toteutetaan erilaisia työpajoja sekä yrittäjille että kuntapäättäjille, jonka havaintojen ja palautteen perusteella sitä parannetaan tätä työkalua mahdollisimman hyväksi. Ja julkaisusta sen verran, että se tulee toimimaan web-selaimen kautta. Ja yrittäjiltä ja kuntapäättäjiltä se vaatii kirjautumista ja sitten kansalaisilta ei. Ja kansalainen saa semmoisen kokonaisvaltaisemman kuvan hankintapäätösten vaikutuksista sitten työkalun kuin pelinkin kautta ja sitä pelistä hivenen päästä vielä vähän enemmän. Ja no se erillinen peli oikeastaan, niin se tuo semmoisen viihdyttävämmän aspekti siihen hankinta-asioihin, asioiden suhteen, ja samat asiat sitten oppii vähän niin kuin huomaamatta mitä näiden työkalujen kautta. Ja sitten tuossa työkalun hyödyntäminen opetuksessa, niin työkalua haluttiin jo hankkeen kirjoitusvaiheessa, että vietäisiin sitä yläasteiden ja lukijoiden talousmatematiikan opetukseen, mutta EAKR-rahoitus ei taivu tähän, joten ESR-jatkohanke on tähtäimessä tämän hankkeen jälkeen ja tullaan toteuttamaan. Ja mikä on tosiaan toisaalta hyväkin, niin että se nyt jäi tästä pois, niin voidaan tätä pedagogista puolta vielä sitten suunnitella tarkemmin siinä hankkeessa. Työkalun kuvauksesta lyhyesti. Eli kohderyhmät ja käyttövaiheet sitten eri kohderyhmille. Päättäjille niin se työkalu toimii tosiaan apuvälineenä markkinakartoitukseen ja vuoropuheluvaiheisiin. Hankintaprosessissa pääsee suoraan käsiksi lähialueen tuotteisiin ja automaattinen alueellisten talousekologia ja muiden vaikutusten laskenta valittujen tuotteiden pohjalta. Ja sitten voi vertailla helposti niitä eri hyödykkeitä yrittäjien kesken. Ja logistiikan suunnittelu tulee sitten helposti tämän työkalun kautta, koska ne tiestöverkot sitten tulee sitten ihan suoraan datasta, eli ne on samanlaiset siinä työkalussa kuin ne on oikeastikin. Ja hankintakartoitusta ja suunnitelmien helppo jakaaminen ja yhteiskehittäminen muiden hankkijoiden ja tuottajien ja kansalaistenkin kanssa. Ja yrittäjille niin voi tulla helpommin valituksi kilpailutuksiin ja suora pääsy käsiksi alueen tuotteisiin ja saa ehdotuksia potentiaalista ostajista ja uusista tuoteideoista ja mahdollisuus selvittää nopeasti muiden yrittäjien kanssa yhteistarjousten potentiaalia, eli semmoista klusteritoimintaa, millä sitten pääsee mukaan noihin kilpailutuksiin paremmin. Ja voi myydä enemmän omia tuotteita julkisille toimijoille ja kuluttaja-asiakkaillekin. Ja seurata oman tuotannon kehittymistä ja vaikutuksia alueen talouteen ja ekologiaan liittyen. Ja sitten tehdä liiketoiminnasta kannattavampaa ja ekologisempaa esim. Niiden logistiikkalaskelmien avulla. Kansalainen voi vertailla sillä ostomahdollisuuksia lähialueen tuotteiden suhteen ja tietenkin kauempienkin tuotavien tuotteiden suhteen. Löytää kartalta hakemien tuotteiden tuottajia ja näkee tietoa sitten tuotteiden logistiikasta ja saa ehdotuksia potentiaalisista ostajista ja uusista tuoteideoista. Ja näkee myöskin sitten niitä ostopäätöksiä ja vaikutuksia omalle alueelle ja hyvinvointiinkin sillä alueella. Ja ei tosiaan ole ostoportaali, niin kuin sanoin aiemminkin, mutta siinä on yksi jatkokehitysmahdollisuus sitten, että jos siihen on kiinnostusta. Ja siellä voi myydä enemmän omia tuotteita julkisille toimijoille ja kuluttaja-asiakkaille. Ja sitten tosiaan tuo KKH-peli, eli kohti kestäviä hankintoja peli, on työkalusta ihan erillinen kanava, jossa se sitten oppii niitä hankintapäätöstä vaikutuksia kuntapäättäjän näkökulmasta semmoisella vähän viihteellisemmällä tavalla, joka ehkä sitten on kuitenkin monelle kansalaiselle kiinnostavampi tapa hoksata ne vaikutukset kuin ne perinteiset työkalut. Sitten käyttövaiheista sanon ihan nämä pääasiat tästä, eli koska kehitystyö on vielä alussa, niin siinä alussa määritellään ne hankintatarpeet, haetaan tarpeisiin sopivia hyödykkeitä ja sitten vertaillaan näiden hyödykkeiden vaikutuksia ja vertaillaan muita hankintaan liittyviä päätöksiä. Sitten voi valita optimaaliset hyödykkeet ja tukimuodot, tallentaa tämän
kokonaisuuden hankintamalliksi ja sitten jakaa tämän hankintamallien muiden käyttäjien kanssa. Yrittäjille se määrittää tuotannon, päivittää tuotantotietoja, seuraa ja päivittää toimintasi vaikutuksia ja seuraa sitten näkymistäsi ja menestystäsi hakutuloksilla ja voi näiden verkostojen kautta menestyä sitten paremmin sekä optimoida toimintaa ja markkinoja suoraan kuluttajille tuotteita. Kansalaisille sitten on vähän simppeli, että se voi etsiä tuotteita lähialueelta ja vertailee sitten tuotteiden ostamisen vaikutuksia alueella. Ja tuossa on tuosta jatkokehityksestä vielä sitten lyhyesti sekä pelistä. Siinä pääsee lyhyesti ja tosiaan tämän webinaarin lopuksi toivon, että voidaan puhua ainakin siitä, että mitä kautta näette, että nyt näitä yrittäjiä kannattaa lähestyä hankkeisiin osallistumisessa tässä vaikeassa ajassa ja milloin. Ja lisäksi olen tosiaan tietoinen, että monien näiden hankkeiden tuotoksia pitää yhdistää yhden työkalun alle, eikä olla kymmeniä työkaluja yhdelle alueelle. Eli niitä pitäisi yhdistää joko yhden työkalun alle tai osiksi sitä, niin tullaan puhumaan tästä vielä sitä projektien vetäjien kanssa myöhemmin. Kiitoksia. No niin, kiitos Mika. Onko se Krista siellä langoilla? Joo, täällä ollaan. Pääsin mukaan. No niin, hienoa. Eli Krista Stauffer ja alueellinen elintarvikelogistiikkahanke. Ole hyvä. Kiitos. Hetkinen, löydän nyt oikean esityksen täältä. Näkyykö teille nyt tämä? Näkyy. Näkyy. Hyvä. Mikalle kiitos. Tämä on tästä alueellinen elintarvikelogistiikkahankkeesta ollaan tosiaan kartoitettu näitä kaikennäköisiä erilaisia parametreja, joita tämmöinen ihan pelkän elintarvikelogistiikan, mepä oikeastaan näytän tämän, elintarvikkeiden liikuttelu vaatii ja sen takia tosiaan mielenkiinnolla odotamme sitten syvempää yhteistyötä tuon Mikan hankkeen kanssa, että meillä on tosiaan tutkittu tätä näin, että miten minkälaisia kaikkia erilaisia liikkeitä tässä elintarvikelogistiikassa on. Ja niin kuin tiedetään, niin kaikki vaikuttaa kaikkeen, että se on tosi hyödyllinen ja hyvä työkalu tulee olemaan kyllä tuo Mikan hankkeesta tuleva työkalu. Mutta oikeastaan sitten myöskin tässä, tätä ei voi niin kuin tarpeeksi täällä meillä Lapin maakunnassa painottaa justiin tätä verkostoitumista ja yhteistyötä. Nämä vanhakantaiset mallit on sitä, että jokainen puuhastelee yksin siellä omassa pikkupajassa ja tekee niin kuin minä itse ja minä olen tämän nähnyt ja näin minä tämän teen. Ja nyt se ei enää tässä maailmanvaiheessa riitä. Että niin saa toimia toki jokainen yrittäjä jatkossakin, jos haluaa, mutta jos haluaa menestyä ja jos haluaa päästä pikkusen helpommalla, niin kannattaa tosiaan verkostoitua ja käyttää näitä yritysten tehdä niin yhteistyötä muiden yrittäjien ja kumppaneiden ja kunnan kanssa ja kaikkien sidosryhmien kanssa. Ja tämä on yksi, mitä tässä minun hankkeessa on niin tavallaan pyrittykin niin miettimään, että miten me saadaan tämmöisiä pysyviä alueellisia verkostorakenteita rakennettua. Ja tämä on elintarviketuottajien ja kunnan välinen yhteistyö, niin se on. Siinä on kyse niin kuin tahtotilasta, eli sen täytyy olla niin, että kuntien päättäjillä on se tahtotila käyttää paikallisia elintarvikkeita, paikallisia tuotteita, ja niihin täytyy sitoutua siten, että se ei ole pelkästään siellä kuntastrategiassa jollain tavalla höttösenä kirjattu, vaan että se on ihan siitä on pykälät ja siitä on konkreettiset toimenpiteet, että millä näitä pystytään edistämään. Ja toi tulee todellakin hyötyyn
hyötytarpeeseen tuommoinen työkalu, mistä sen arvioinnin, päätösten arvioinnin vaikutukset pystyy näkemään sitten ihan konkreettisesti. Ja meillä on yksi osa, yksi tämmöinen konkreettinen työkalu tähän alueellisiin verkostorakenteisiin tulossa. Ja tämä on ihan tavallaan niin kuin kaupalliselle kentälle kaupallisista tarpeista tämmöinen sähköinen tuottajahakemisto tehdään niin kuin ravintoloiden tarpeesta, ostajan tarpeesta, raaka-aineiden ostajien tarpeesta, jotka haluaa ostaa lappilaisia elintarvikkeita. Ja sitä markkinoidaan sitten näille tuottajille ja tuottajat pystyvät sinne, se ei myöskään ole verkkokauppa, näissä hankkeissa ei puututa siis sillä lailla vääristetä kilpailua, vaan se on semmoinen kanava, josta löytää sitten niitä tuottajia ja se sopii myös työkaluksi tosiaan tuonne julkiselle puolelle. Jos halutaan irtautua hankintarenkaista, halutaan löytää niitä paikallisia tuottajia, niin sitä voidaan sitten käydä siellä. Ja lisäksi tässä hankkeessa on nyt sitten tuon Aholanmerian case Sodankylä-Pudasjärvi-hankkeen niin kuin matkassa päästy sitten toteuttamaan olemaan osana näitä markkinavuoropuheluita, jossa kunnan kanssa käydään niin kuin kunnan elintarvikekilpailutukset tehdään niin kuin yhteistyössä paikallisten tuottajien kanssa. Ja itse kun pystyn käyttämään tätä hanketta niin kuin siihen, että pystyn opastamaan esimerkiksi Sodankylässä on tuo Claudia-kilpailutusjärjestelmä käytössä, niin pystyn auttamaan niitä paikallisia tuottajia jättämään sen tarjouksen sinne, koska se on välttämättä se tuottaja, yrittäjä ei ole IT-alan osaaja ja tuommoinen järjestelmä voi olla ihan ylitse pääsemätön kompastuskivi siinä, että pääsisi mukaan kilpailutukseen, niin pikkuhiljaa opetetaan sitten näitä meidän alueen tuottajia, että miten sitä käytetään. Ja sitten myöskin totta kai nämä markkinavuoropuhelut julkisen sektorin kanssa auttaa sitä tuottajaa, hän kehittää sitä omaa tuotettansa tilaajan tarpeen mukaan. Ja kun se saadaan toimimaan julkisella puolella, niin silloin hän osaa käydä sen keskustelun myöskin tuolla yksityisellä puolella helpommin. Ja julkisella puolella pystyy ehkä testaamaan niitä erilaisia elintarvikkeita ja tuotteita, uutuuksia sillä lailla, että niiden julkisen puolen tarpeiden mukaan, jos lähtee kehittämään jotakin, niin sitten sen pystyy myös markkinoimaan sitten sinne yksityiselle puolelle, jolloin tavallaan saa sen varmuuden siihen, ettei lähde ihan tyhjän päälle kehittämään mitään tuotetta, vaan sille on jo olemassa kysyntä ja markkina siellä julkisella puolella, niin sitten sen jälkeen sitten pääsee sinne hyvin näitä paikallisia tuottajia ihan konkreettisesti. Ja myöskin verkostoyhteistyötä muiden alueen verkostoiden kanssa, eli missä paikalliset tuottajat myy elintarvikkeitaan, niin semmoisissa on niin kuin hankkeiden kautta pystytään olemaan mukana ja sitten yhdistelemään myös kun kunnalla voi olla kytköksiä tuonne logistiikkapuolelle eri tavalla kuin jollakin yhdellä pienellä yrittäjällä tuottajalla, niin sitten saadaan näitä kaikkia kytköksiä hyödynnettyä ja käytettyä, että kunta ja julkinen puoli toimii semmoisena tietopankkina. Ja tietenkin yhteistyö eri sidosryhmien ja muiden hankkeiden kanssa on se myös tässä hankkeessa ollut tärkeää. Ja tässä on nyt saatu myöskin edistettyä tätä matkailu- ja ravintolapuolen yhteistyötä tosiaan niin kuin alueen elintarviketuottajien kanssa, mikä ei ole itsestään selvää. Se ei välttämättä tapahdu ihan puhtaasti kaupallisin voimin täällä harvaan asutulla alueella, missä ehkä on totuttu siihen, että ostajat on isoja tukkuja
ja ravintolat tilaa sieltä isoista tukuista, niin sitten se suora yhteistyö, niin siinä on päästy niinku auttamaan. Eli tämä on ihan meistä jokaisesta päättäjästä ja hanketyöntekijästä ja kaikista, jotka toimimme julkisin varoin tämän yhteisen aluetalouden edistämiseksi, niin meidän kaikkien tavallaan velvollisuuskin sitten tukea tätä tämmöistä toimintaa. Ja tietenkin sitten kunta ja maakunta toimii yhteistyössä. Ja se ei ole pelkästään, ei voi tuijottaa omaa napaa, vaan sitten tehdään sitä laajempaa yhteistyötä. Ja jottei sen yhden pienen tuottajan siellä tarvitse miettiä sitä koko maakuntaa, vaan kunta sitten auttaa ehkä näissä kartoituksissa ja muissa, että minkälaisia markkinoita löytyy. Ja tosiaan on siis kartoitettu nämä kaikki liikut ja liikkeet, ja tässä on jo aikaisemmin tullut edellisessä hankkeessa, että näiden pienten elintarvikevirtojen ja pienten logististen virtojen yhdistäminen niin kuin aina isommaksi mahdollistaa sen, että se kuljetuksista saadaan kustannustehokkaita, ja se ei ole niin kuin toimintaa estävä, koska yhden pienen erän kuljettaminen, jos yksi tuottaja yrittää tilata kuljetusta jollekin pienelle erälle paikasta A paikkaan B, niin se kustannus voi olla suurempi kuin sen itse tuotteen hinta. Sen kuljetuksen kustannus voi olla suurempi, niin on pyritty edistämään tätä verkostoitumista ja näiden pienten virtojen yhdistelyä. Ja aikaisempi ajatus on ollut se, että kunnat rakennuttaisivat tämmöisiä keskittymiä, tämmöisiä niin sanottuja elintarviketaloja, mutta nykyään maailman meno on sellainen, kuten kaikki varmaan tietääkin, kuntien taloustilannekin on hyvin tiukka, että tämmöisten fyysisten rakennusten rakentaminen voi olla todella haastavaa, mutta nyt onneksi meillä on tämä digitalisaatio tullut avuksi, kun me edistetään sitä. Me pystytään samalla auttamaan myös näiden ilman suuria infrastruktuurisia panostuksia, niin pystytään auttamaan näitä pieniä tuottajia keskittämään sitä toimintaansa samoille alueille keskenään, jolloin he saavat siitä sitten hyvän hyödyn. Niin kuin synergian muodossa, että esimerkiksi Lowella on tosi hyvä, että siellä on ihan niin sanotusti kaupallisin voimin, omin toimin, tai tietenkin oppilaitos siinä on ollut mahdollistajana, mutta siinä on ihana nähdä, että siellä on ihan oikeita yrittäjiä sitten kerääntynyt samalle alueelle ja synergia toimii. Että pikkuhiljaa, kun kunta tukee ja julkinen taho tukee tällaista toimintaa, niin sitten se alkaa pyörät pyörimään niin kuin oikeaan suuntaan eteenpäin. Ja tosiaan tässä hankkeessa on tulossa tämmöinen, vielä toivottavasti nyt tässä tämän kesän aikana, niin avustamaan tässä koronakriisin aikana, niin tämmöinen elintarvikealan tuottajahakemisto, joka toimii verkkokauppatyylisesti, eli sieltä haetaan tuotteita ja sitten sen tuote vasta ilmoittaa, että kuka se on sen tuottaja. Eli tämä on tosiaan ravintoloiden lähtökohdista niin kuin suunniteltu enemmän sieltä ostajan näkökulmasta, vaikka tämä ei olekaan verkkokauppa suoraan, vaan tämä vaan tuo esille sitten ne paikalliset lappilaiset tuotteet. Ja tämä voi olla, että tästä tulee yksi osa sitten sitä isompaa kokonaisuutta tai sitten tästä kehitetään sitten vielä jonkunlainen toisenlainen jatko, mutta sitten tähän toivotaan myös, meillä on sellainen hanke sähköisen niin kuin logistiikan joukkoistamisesta tulossa. Toivottavasti se hankehakemus menee läpi, niin semmoinen kuin Likiruoka-hanke, jossa justiin tätä elintarvikelogistiikkaa sitten pyritään kehittämään vielä entisestään just tätä, että pienet tuottajat pystyvät hyödyntämään sitten näitä isompia
virtoja ja toistensa kuljetuksia, että jos yksi tuottaja lähtee, niin hän tietää sitten, kenen muiden kuljetuksia hän voi siitä matkan varrelta napata mukaan. Niin vielä tämän vuoden puolella, mutta nämä kaikki digitaaliset sähköiset työkalut, niin se kuulostaa hirveän sellaiselta suurelta ja vaikealta ja muuta, mutta minusta tuossa Mika hienosti osasi sen tosiaan esittää sitten, että mitkä hyödyt siitä on oikeasti sitten kaikille tahoille, niin me tehdään tämä taustatyö täällä nyt valmiiksi, niin sitten se on helppoa kaikille. Mutta tämä lyhyesti nyt tästä kehityssuunnasta täältä. Kiitoksia. Kiitos Kristalle. Seuraavaksi meillä olisi sitten Vähäsee-hankkeen projektipäällikkö Sari Leinonen. Joo, huomenta vaan kaikille. Hyvä. Huomenta. Mites täältä jako onnistuu? Näkyykö? Näkyy. Esitys. No niin, hienoa. Joo, eli tosiaan on Sari Leinonen, Vähäsee-hankkeen projektipäällikkö, ja Vähäsee-hanke on vähähiilisyyden edistämishanke täällä Itä-Lapissa. Sitä hallinnoi Itä-Lapin kuntayhtymä ja osatoteuttajana on Lapin ammattikorkeakoulu. Tässä Itä-Lapin kuntayhtymän kunnat on kaikki mukana, eli Kemijärvi, Salla, Pelkosenniemi, Savukoski ja Posio. Ja oikein semmoinen tiivistetty hankkeen tavoite on valmistella näihin kaikkiin Itä-Lapin kuntiin vähähiilisyysstrategia, mutta toki siellä taustalla on paljon paljon muuta, ja nyt kun ollaan näissä lähihankintateemassa, niin myös sitten alueen yritysten kanssa on tavoitteena tehdä yhteistyötä, ja niissäkin nimenomaan tämä vähähiilisyyden edistäminen. Mietin tässä, että mikä on minun panokseni tähän lähihankinta-asiaan, ja itse asiassa lähin kyllä aika kaukaa liikkeelle. Eli olen poiminut tähän hallitusohjelmaan kirjattuja ympäristötavoitteita, ja vaikka nämä onkin tämmöisiä niin kuin noinkin kaukaa haettuja asioita, niin nämä vaikuttaa kaikkeen kunnalliseen toimintaan, julkisiin hankintoihin ja sitä kautta myös kaikkiin yrittäjiin, joiden kanssa kunta toimii julkisen hankinnan kentällä. Eli kun tämä hallitusohjelman tavoitetila on määritetty, niin ajatuksena on se, että Suomi on hiilineutraali vuoteen 2035 mennessä. Osa näistä tavoitteista kuitenkin on tarkoitus toimeenpanna jo huomattavan paljon aikaisemmin. Ja tässä nyt on näitä tavoitteita pitkä lista, mutta siitä huolimatta tässä on vain murto-osa. Ja poimin tähän nyt sellaisia asioita, jotka minun mielestä on kuntien niin kuin otettava huomioon oman toiminnan suunnittelussa ja sen omassa toiminnassaan. Eli sinne on kirjattu esimerkiksi se, että kuntien on toimittava suunnannäyttäjinä ympäristöystävällisten ratkaisujen käyttöön ottamisessa. Ja jotta tämä voi toteutua, niin täytyy tietenkin olla myös ymmärrystä ja osaamista siitä, että mikä on ympäristöystävällinen ratkaisu. Ja julkisten hankintojen avulla edistetään sosiaalisten, ilmasto- ja kestävän kehityksen tavoitteiden toteuttamista. Ja tässä tuo sama asia, eli täytyy ymmärtää omien hankintojen vaikutukset sosiaaliseen, ilmasto- ja kestävään kehitykseen liittyen. Ja siinäkin tarvitaan taas sitten aika paljon sitä tietotaitoa ja ymmärrystä kunnan päättäjiltä. Ja samalla myöskin alueen yrittäjiltä. Hallitusohjelmaan on kirjattu myös se, että nostetaan hankintaosaamisen tasoa ja hankintalaissa tullaan velvoittamaan, että täytyy tehdä kestäviä hankintoja ja sitten vielä niiden laatua täytyy arvioida. Hankintalakia on tarkoitus muuttaa niin, että hiili- ja ympäristöjalan jälki sisällytetään kaikissa merkittävissä hankinnoissa hankintakriteereiksi. Ja tämäkin on iso juttu, koska se vaikuttaa sillä tavalla kuitenkin, että
nämä asiat täytyy päättäjien omaksua ja ne pitää oikeasti viedä sinne omaan hankintaprotokollaan. Ja sitten taas, kun tämmöiset niin kuin hankintakriteerit on kirjattu tai täytyy julkisessa hankinnassa käyttää, niin nämähän vaikuttaa myös kaikkiin toimijoihin, yrityksiin, jotka haluaa toimia yhteistyössä julkisen hankintaorganisaation kanssa. Eli valtavista isoista jutuista on kyse, eli niin hankkijoiden kuin toimittajienkin täytyy sitten ottaa nämä asiat haltuun. Sitten tosiaan niin nyt on olemassa jo paljon hyviä kriteereitä tähän kestävään kulutukseen liittyen ja ne on sitten otettava aidosti käyttöön ja vielä sitten edistetään niiden uusienkin luomista. Sitten hallitusohjelmaan on kirjattu myös se, että innovatiivisten hankintojen määrä täytyisi kasvattaa 10% kaikista julkisista hankinnoista. Ja tähänkin liittyy taas sitten sitä uuden oppimista, uudenlaista ajattelua ja uusia toimintamalleja ja ihan uutta teknologiaa. Ja 30-luvun loppuun mennessä täytyy sähkön ja lämmöntuotannon olla lähes päästötöntä Suomessa. Ja tuo lähes-sana tulee siitä, että kuitenkin tämmöinen huolto- ja toimintavarmuusnäkökulma otetaan huomioon. Ja tämä vaadehan on toki kunnille, mutta myöskin toimijoille, eli niille yksittäisille, vaikka niiden lähituotteiden yrittäjille. Hallitusohjelmaan on kirjattu myös se, että edistetään kiertotaloutta, edistetään puurakentamista ja sitten julkisissa hankinnoissa lisätään kasvispainotteisen ja ruoan ja kalan osuutta ja suositaan lähi- ja luomutuotantoa. Ja ruokahävikkikin pitäisi puolittaa vuoteen 2030 mennessä. Näiden rivien takana on niin kuin valtava potentiaali luoda sellaista uutta elinkeinotoimintaa ja lisätä niiden kautta sitä pito- ja vetovoimaa. Tässä näiden asioiden toteuttamiseksi tarvitaan kuitenkin myös ihan mieletön määrä niin kuin halua näiden asioiden toteuttamiseksi ja sitten vielä uudenlaista ajattelua niin päättäjiltä kuin yrittäjiltä ja sitten paljon uuden tiedon omaksumista. Mutta sitten tämä kaikki kuitenkin on myös mieletön mahdollisuus muuttaa ja uudistaa niitä toimintatapoja ja toimintamalleja. Mutta paljon asiaa tulee tavallaan tuolta niin kuin valtion kautta kunnille ja kaikille, jotka toimii kuntien kanssa yhteistyössä. Ja sitten tähän seuraavalle kallolle. Katsotaan, saanko mä sen nyt vaihdettua täältä. Minkä takia minun esitykseni ei mene eteenpäin. Katsotaan, mun pitää varmaan täältä purkaa nyt hetkeksi tämä jako, kun en saa seuraavaa slaidia. Nyt. Niin tähän on poiminut itseltäni ikään kuin noiden äskeisten rivien kautta niitä asioita, mitä hankintaorganisaation tai tässä tapauksessa ehkä nyt lähinnä kunnan ja yrityksen pitäisi ikään kuin muuttaa tai ottaa huomioon nyt toimintoja kehittelyssä. Tässä minulla on ajatuksena se, että kunnalla ylipäätänsä on jo sellainen toimiva hankintastrategia. Mutta jos sellaista ei ole, niin sellainen täytyisi ehdottomasti nyt sitten niin kuin saada luotua. Ja se ei tosiaankaan voisi olla vaan semmoinen tekstimuotoinen, vaan aito hankintastrategia ja toimiva sellainen. Ja siihen täytyisi sitten vielä sisällyttää ne sosiaaliset ja ilmasto- ja kestävän kehityksen tavoitteet. Ja sitten tosiaan myöskin sen päättäjistön ja hankintoja tekevien täytyisi myös niin kuin tunnistaa sen oman strategiansa vaikuttavuus. No jos ajatellaan nyt näitä lähihankintoja, niin just se, että edistetään lähihankintoja, mutta koska siellä taustalla on kuitenkin se vaatimus näihin ympäristötavoitteiden täyttämiseen, niin sehän tarkoittaa myös sitä, että kyllä kuntien täytyy
oma panostuksensa niin kuin tuottaa siihen, että nämä alueen toimijat ja lähihankintoja toteuttavat, niin ovat aidosti myös sitten näiden ilmasto- ja sosiaalisten tavoitteiden ja kestävän kehityksen tavoitteiden niin kuin takana, että he voi tuottaa sen tyyppisiä palveluita. Ja sitten taas se tarkoittaa myös koulutusta ja viestintää, paljon paljon asioita, jotta tämmöinenkin asia saataisiin toteutettua. Sitten hankintaorganisaation tulee tietenkin toteuttaa niitä hankintoja suunnitelmallisesti, ja se osaamisen kehittäminen on iso, iso asia, koska näiden kaikkien kiertotalouteen, elinkaarikustannusten ymmärtämiseen, ympäristövaikutusten ymmärtämiseen ja ympäristökriteeristön käyttämiseen, niin siihenhän vaaditaan valtava määrä sitä uuden tiedon omaksumista ja sitä uutta ajattelua. Eli monipuolista koulutusta tarvitaan ja sellaista jotenkin semmoisten vanhojen tapojen karsimista ja ravistelua oikein pois, että nyt on tavallaan niin kuin aika ajatella uudella tavalla. Ja just taas nuo innovatiiviset hankinnat, joita tehtäisiin yhteistyössä yrityskentän kanssa, niin ne taas mahdollistaisi niin kuin alueen yritystenkin kehittämistä ja tuo sellaista uutta, hyvää draivia, kun se niin otetaan. Ja sitten cleantech-hankinnat, eli tämmöisen puhtaan teknologian hankinnat, niin ne olisi osa myös sitä 10% innovatiivisia hankintoja. Ja silloin, jos just lähdetään tälle innovatiivista ja cleantech hankintojen osalle lähialuehankinnoissa, niin tarkoittaa sitä, että täytyy olla kehitysintoisia yrityksiä tällä alueella, ja toivottavasti meidän Lapista näitä yrityksiä löytyy, ja just tuotakin kautta sitten saataisiin sitä semmoista vetovoimaisuutta ja pitovoimaisuutta, eli että täälläkin pystytään todellakin kehittämään myös mahtavaa teknologiaa. Ja Risto tuossa äsken omassa esityksessään sanoikin, että siinä vaiheessa, kun yrittäjä tulee mukaan julkisiin hankintoihin ja hallitsee sen, niin on paljon helpompi lähteä sitten toimimaan muullakin toimintakentällä ja vaikka kansainvälisillä markkinoilla. Ja silloin, kun kunnat edistää just näitä innovatiivisia hankintoja ja cleantech-hankintoja, niin varmasti sitä kautta pienet yrittäjät, kun pääsisi täällä kotikentällä näitä asioita testailemaan, niin olisi aivan erilaista lähteä sitten tuonne maailman markkinoillekin tarjoamaan palveluja ja viedä eteenpäin suomalaista teknologiaosaamista ja lappilaista teknologiaosaamista. Hankintaorganisaation täytyy myös tosiaan asetella sitten näille omille hankinnoilleen ja niiden vaikuttavuudelle tavoitteet, mittarit ja seurata niitä. Ja jotta pystytään sitä omaa hankintastrategiaa aidosti sitten toimeenpanemaan, niin se vaatii kyllä valtavaa markkinatuntemusta ja sitten myös tätä kaikkien alueen, lähialueenkin toimijoiden kanssa tehtävää markkinavuoropuhelua. Ja jotta sitten taas ne alueen yrittäjät pystyisi tuottamaan hyvää palvelua ja osallistumaan julkisiin hankintoihin, niin täytyisi varata kaikille hankinnoille tosi pitkä se aikajänne. Eli hyvä hankintakalenteri, jossa näkyy vaikka useampien vuosienkin tulevat hankinnat, jotta yrittäjät pystyisi varautumaan sitten, että tämmöinenkin hankinta on tulossa, pystytään kehittämäänkin omaa toimintaa. Ja sitten tosiaan tämmöinen hankintakalenteri ja vielä sitten oikein semmoinen avoin viestintä niistä tulevista hankinnoista ja hyvä yhteistyö alueen toimijoiden kanssa, niin edistäisi just sitä lähihankinnankin toteutumismahdollisuutta. Sitten yritysten puolelta, niin yritysten täytyisi ymmärtää se oman toimintansa ympäristövaikutukset ja täytyisi olla sitä tahtotilaa ja halua kehittää sitä koko toiminnan ekologista kestävyyttä. Ja
myöskin sitten sitä aktiivisuutta kuntaan päin, eli sitten näiden markkinavuoropuhelujen yhteydessä tuoda esiin sitä, että miten ne omat toiminnat tukisivat esimerkiksi nyt näitä sosiaalisia tavoitteita tai ilmasto- ja kestävän kehityksen tavoitteita, joita kunnan on täytynyt sinne omaan hankintastrategiaansa viedä. Ja Kristakin mainitsi tuossa tuon yhteistyön, ja juuri sitä yhteistyötä yrityskentällä tarvitaan, että kun on paljon uusien asioiden omaksumista, niin yritysten tulisi verkostoitua ja vielä kehittää aktiivisesti yhteistyössä asioita. Ja täällä meidän Lapissa olisi mahtavaa, kun se yrityskenttä aktivoituisi ja tulisi sitä hyvää pöhinää. Yritysten täytyy myös tuoda esille sitä omaa kehittämispotentiaalia ja myös sitten kehittää sitä omaa tarjontaa vastaamaan tätä yhteiskunnan vaatimuksia. Ja yrityksillä tulisi olla myös sitä tietoa julkisista hankinnoista ja toimintaperiaatteista. Ja periaatteessa tämä kalvo on osittain sellainen, että johon myös tämä Vähäsen hanke vastaa. Eli näitä asioita on hankkeen kautta tuomassa esille niin kuntiin kuin yrityksille. Ja vielä on aikaa tässä nyt, tämä hanke päättyy ensi vuonna elokuuhun mennessä. Koronatilanne on tosiaan vaikuttanut jonkin verran tähän hankeaikatauluun tai sanotaanko hankkeen järjestykseen, mutta että Mikakin tuossa puheli sitä, että kuinka saada yrityksille kestävää hankintojen hanketta eteenpäin, niin mulla on se sama ajattelu tässä, että nyt mun täytyisi saada yrityksiä kontaktoitua niin, että päästäisiin kehittämään tätä yritysten ympäristöpuolta, sitä ekologista kestävyyttä ja laatia myös sitten yrityksille vähän semmoista kehittämissuunnitelmaa erilaisilla työpajoilla. Mutta tässä, onkohan mä ylittänyt pahasti oman aikani, tällainen esitys. Kiitos puheenvuorosta. Kiitos paljon, Sari. Mennäänpä saman tien eteenpäin. Anna-Riikka Lavia ja Arctic Ice Cream Factory Oy. No kerropas, niin. Mitä sulla on mielessä? Tervehdys. Näkyykö esitys teille kaikille? Näkyy. Näkyy. Yes. No niin. Jopa laitan tuosta sekuntikellon päälle. Terve kaikille. Mä oon Lavia Anna-Riikka ja tosiaan on Arctic Ice Cream Factory Oy:n omistaja ja perustaja. 5 vuotta on ollut tämä jäätelöyritys meillä. Meillä on tuotanto tuossa Tervolan louella 60 kilometrin päässä Rovaniemeltä. Ja valmistetaan semmoinen reilu 10 000 kiloa jäätelöä vuodessa. Ja käytetään paikallista maitoa ja mahdollisuuksien mukaan paikallisia muitakin raaka-aineita, mikä meidän mittakaavassa vielä on ihan hyvin onnistunut, että ei niin suuria määriä tarvita, etteikö niitä löytyisi suhteellisen helposti. Ja meillä on yksi työntekijä tuotannossa vakituisena ja minä itse olen siellä jonkun verran mukana tekemässä jäätelöä ja sitten kesäisin meillä on 3 jäätelömyyjää vielä siinä apuna. Ja mä ajattelin nyt tarkastella tätä toisaalta kestävyyttä ja toisaalta lähihankintoja ihan tämmöistä ruohonjuuritason yritysverkoston näkökulmasta, mikroyritysverkoston näkökulmasta. Eli nyt sukelletaan sinne ruohonjuuritasolle sitten. Elikkä mulla on tämä yksi kuva, jolla tätä tarinaa vien eteenpäin. Ja niinhän se on mikroyrityksessä, että nämä kestävät hankinnathan on semmoinen arvovalinta, jonka kustannukset siirretään sitten asiakkaalle lisäarvon osoittamisella. Että se voi olla mukana rakentamassa sitä liiketoiminnan kannattavuutta, kun ajatellaan se niin, että niillä kestävillä valinnoilla sinä luot sitä yrityksen arvomaailmaa, jolla sinä sitoutat ne asiakkaat ostamaan niitä yrityksen tuotteita ja palveluita ja maksamaan niistä enemmän. Eli se ikään kuin se hintalappu, joka niistä kestävistä hankinnoista tulee siinä hankintavaiheessa, niin se siirretään sitten sinne yritykselle tuomalla se lisäarvo esille.
minkä ne siihen tuotteeseen ja palveluun tuottaa. Ja nämä kestävät hankinnathan ei ole mikroyrityksissä mitenkään yksiulotteinen tai mustavalkoinen asia, ei tietenkään missään muuallakaan, mutta etenkin mikroyrityksissä niin usein tehdään lähihankintoja, varsinkin verkostomaisissa toiminnassa, niin nehän voi olla sosiaalisesti ja paikallistaloudellisesti hyvinkin kestävä valinta, mutta sitten ei välttämättä ole ekologisesti se kestävin vaihtoehto. Tai ostamalla sitä napapiirillä kasvatettua vaikka jotakin kasvihuoneviljeltyä vihannesta, niin sä tosiaan tuet enemmänkin sitä paikallistaloutta kuin teet siinä ekologisen valinnan. Että ekologista voisi olla ottaa banaania isolla rahtilaivalla tuotuna jostakin. Se voisi olla se vihrein valinta, jos ruvetaan laskemaan ihan ympäristövaikutuksia, mutta usein kun tarkastellaan tätä ekologista, sosiaalista, taloudellista kestävyyttä näissä hankinnoissa pienissä yrityksissä, niin niillä sosiaalisilla ja paikallistaloudellisilla näkökulmilla, niin niillä on usein aika iso painoarvo. Ja olikin tosi mielenkiintoista tuo Sarin esityksen tavallaan se pohdiskelu siitä, että niiden yritystenkin pitäisi pystyä osoittamaan myös sitä ympäristövaikutusta, että minkälainen heidän toimintansa ympäristövaikutus on, niin siihen me pienet yritykset todella tarvitaan niitä työkaluja. Että tällä hetkellä meillä ei oikeastaan ole keinoja niin kuin erilaisissa, kun meillä on hyvin erityyppisiä toimintamalleja, niin esimerkiksi se hiilijalanjäljen laskeminen niin on aika haasteellista, eikä pienissä yrityksissä ole semmoisia resursseja. Mutta onneksi näitä asioita kehitetään muun muassa hankkeissa. Ja tämä kestävien hankintojen tielle lähtäminen, niin sehän tuo mukanaan vastuuta, että jos yrityksen brändiä rakennetaan kestäville valinnoille, lähihankinnoille, niin niistä ei voi poiketa sitten enää missään vaiheessa. Eli se linja täytyy säilyttää, jotta se brändi on uskottava. Ja tässä meillä on sellainen haaste esimerkiksi pohjoisten raaka-aineiden osalta, että voi olla vaarallista luvata, että me pystytään tekemään vaikka lappilaisesta hillasta kaikki meidän jäätelöt. No, me ollaan pystytty siihen, mutta esimerkiksi isoille ostajille niin me on jouduttu välillä sanomaan, että lappilaisesta hillasta niin ei uskalleta luvata sitä tuotetta vaikka koko kauden yli, koska meillä ei ole takeita siitä, että marjan toimittajat pystyisi toimittamaan meille sitä raaka-ainetta. Eli siinä meillä täällä Lapissa on vielä pullonkaula, kun ajatellaan näitä hankintoja, paikallisia hankintoja, kestäviä hankintoja, niin meidän pitäisi sitä kerujärjestelmää kehittää aivan systemaattisesti pitävämmäksi. Mutta oikealla tiellä kuitenkin ollaan, näistä asioista puhutaan koko ajan enemmän, uskon, että asiat kehittyy. Ja meillähän nämä tämmöiset niin kuin lähihankinnat mahdollistaa tämä verkostomainen toiminta, eli se, että me ollaan hyvin tiiviisti verkostoiduttu muiden paikallisten toimijoiden kanssa. Toimimalla tämmöisessä pienyrittäjien lähiverkostossa, niin niistä lähihankinnoista tulee semmoinen tavallaan niin kuin normi ja ykkösvaihtoehto, eli se tosi mielellään otat paikallisilta toimijoilta niitä raaka-aineita, tuotteita ja palveluita, ja se toimintahan perustuu monesti jollain tavalla vähän semmoiseen vastavuoroisuuteen, se on joustavaa, nopeaa, inhimillistä, ja ikään kuin se kaveri auttaa pulasta, jos sulla on äkillinen tarve jollekin, tai jos sulla on vaikka epätavallisen pieni tarve tai suuri tarve, niin kun sulla on se paikallinen toimittaja, jonka kanssa sulla on se hyvä vuorovaikutus ja vastavuoroisuus, niin häneltä sä helposti saat sitten aina tämmöiseen vaihtelevaan tilanteeseen tarvitsemiasi asioita ja palveluita, että me esimerkiksi käytetään Rovaniemellä painatuskeskusta aina kaikkiin printteihin, mitä me otetaan, koska me tiedetään, että jos meille tulee joku nopea tarve, niin me ei ehkä ehditä odottaa jostakin netistä halvemmalla tilattua tuotetta, vaan me tiedetään, että kun me soitetaan painotuskeskukseen, niin siellä yritetään tehdä, he tekevät kaikkensa, että me saadaan se asia ajoissa ja säästetään sitä kautta sitten ne mahdollisesti kalliimmat kustannukset. Ja toinen juttu on tietenkin myös meidän asiakkaille, kun me myydään jäätelöä, niin me pystytään paikallisesti, niin me seisotaan vaikka päällämme, että se asiakas saa sen
jäätelön nopeankin tarpeeseen ajoissa. Et esimerkiksi pikkujoulukaudella saattaa Rovaniemellä käydä niin, että asiakasravintola myy torstaina koko viikonlopun täyteen pikkujoulumenua ja sitten se perjantaina rupeaa kysymään, että mistäs ne, tai että kuinka nopeasti me saadaan ne jäätelöt, että nyt meillä jo 4 tunnin päästä tulee ensimmäiset asiakkaat, jotka on ostanut pikkujoulumenuun jäätelöllä, niin mehän pystytään sitten lähelle toimittamaan vaikka muutamassa tunnissa ja tehdään kaikkemme, että se meidän asiakas onnistuisi siinä omassa toiminnassaan. Eli se tuo semmoista tietynlaista turvaa, se lähiverkosto ja siinä niiden hankintojen tekeminen. Ja sitten nämä lähihankinnat, niin nehän tuottaa sitä tarinaa, mitä me pienissä yrityksissä varsinkin janotaan kerrottavaksi asiakkaille, että me ostetaan karpalot Sirkka-Liisalta, koska ei vaan sen takia, että ne on priima laatua, ne on poimittu tuolta Tervalan Lowen soilta, mutta myös sen takia, että sitten me saadaan sieltä se tarina, aito tarina sille meidän karpalosorbetille, että Sirkka-Liisa tuo meille marjat pyörän sarvessa sankossa ja on nähnyt marjareissuillaan 3 karhua, niin se on jotenkin sellaista tarinaa, mistä nämä mikroyritykset voi elää ja mistä se löytyy se lisäarvo sitten meidän toimintaan. Ja nämä lähihankinnat mahdollistaa myös semmoisen jopa radikaalin transparenssin eli läpinäkyvyyden. Eli se voi olla aika läpivalaistua se toiminta, että esimerkiksi meilläkin mehän voidaan mennä sinne navettaan päivittäin kurkkimaan lasin takaa, että miten ne lehmät siellä elelee, joiden maitoa me käytetään jäätelöön ja voidaan asiakkaille lähettää kuvia niistä tonkista, millä me kuljetetaan maito sinne meidän tuotantotiloihin, että se on semmoista todella, todella läpinäkyvää se toiminta. Ja mä oon miettinytkin sitä, että kuinka pitkälle tässä voidaan mennä, että tuntuu, että yrittäjät ottaa jo saunan lauteillekin sen älypuhelimen ja sieltä lähettää Instastoriesia, että tässä nyt suunnitellaan lauantai-iltana saunan lauteilla niitä ensi kesän jäätelömakuja, että se on mielenkiintoinen, että mihin tämä vielä johtaa tämä liiketoiminnan läpinäkyvyyden tie. Mutta se on aika olennaista, että lähihankintojen avulla voi rakentaa niitä kestäviä kumppanuuksia ja tosiaan se verkosto tuo niinku turvaa ja myös iloa siihen tekemiseen, että yksin on tosi vaikea pärjätä, oli ala mikä tahansa. Että siinä Krista puhui asiaa ja Sarikin viittasi tähän yhteistyöhön, niin se on todella tärkeää. Ja kyllä se on niin, että kun tuo arvoketju on lyhyt ja läpinäkyvä, niin kun itse voi olla varma siitä, mitä saa ja minkälaiset henkilöt, minkälaisissa olosuhteissa ne meidän ostamat tuotteet ja palvelut ja raaka-aineet on tuotettu, niin sitten me tiedetään myös tasan tarkkaan, mitä me myydään meidän omille asiakkaille. Että lähihankinnoissa on se ihana puoli, että kun mä ostan Annelin karkeilta ja yrteiltä 6 kerkkää, niin mä tiedän sen tasan tarkkaan sen prosessin, että mitä siinä on tapahtunut niiden päivien aikana, kun on kerätty ja miten ne on sitten päätynyt meille. Eli se takaa tavallaan hyvät yöunet. Ja mun mielestä tämä verkostomainen toiminta lähihankintoineen ja tämmöisen sosiaalisen aluetaloudellisen kestävyyden näkökulmineen, niin se on meille pienille mikroyrityksille myös mahdollisuus semmoiseen kasvuun ja kannattavuuden parantumiseen yhdessä. Eli mä uskon siihen, että tämmöisillä näkökulmilla, kun me toimitaan, niin meille avautuu mahdollisuuksia kasvaa isommaksi. Ja ehkä tästä niin kuin loppulauseena se, että kun me vielä päästäisiin arvioimaan näitä meidän ympäristövaikutuksia, pystyttäisiin vähän enemmän vielä meidän toiminnassa huomioimaan sitä ekologista kestävyyttä, niin sitten me oltaisiin aika hyvällä tiellä, että näihin työkaluja, kiitos, kehittäkäämme yhdessä. Siinä minun puheenvuoroni, kiitos. Kiitos Anna-Riikka. Olemme pikkusen aikataulusta jäljessä ja edelleenkin maltetaan sitten sinne loppuun jättää sitä keskustelua, vaikka varmasti nyt se haluttaisiin kovasti kommentoida,
mennään eteenpäin. Gryda-hanke ja Juha-Pekka Snäkin. Ole hyvä. Kiitokset. No niin, näkyykös? Tässä on Anna-Rikan esitys vielä. Aha. No näkyykö nyt? Nyt alkaa tapahtumaan jotain. Hyvä. No niin, Juha-Pekka Snäkin on minun nimeni. Olen toiminut täällä ammattikorkeakoulussa kiertotalousasioiden erityisasiantuntijana. Oikein lyhyesti tästä Grude-hankkeesta. Toimijat näkyvät tuossa alhaalla. Neljässä eri teemassa hankitaan kuntapäättäjille tietoja ja hyviä käytäntöjä. Ja olen itse työskennellyt tässä arktinen bioenergia-osassa. Ja mitkä on kunnan mahdollisuudet lisätä bioenergian tuotantoa tai käyttöä alueella, niin on eri tulokulmia. Ja tietenkin tämä lämmöntuotanto on se ensimmäinen, siellä kaukolämmitys ja kiinteistökohtainen lämmitys. Toisena sitten jätehuoltoasiat, jätteiden polttoa, puhdistamolijätteitä, biohajuvien jätteitä. Ja kolmantena kuntien muut bioenergiaresurssit. Ja tässä nyt lähinnä nämä kunnan omat metsät, mutta tämä on vielä työn alla ja tästä en aio teille enempää sitten kertoa. No tämä kaukolämmitys, niin yleensähän energiainvestoinnit on aika pitkäikäisiä, eli syntyy sellainen polkuriippuus, eli kun joku teknologia tai polttoaineet on valittu, niin ne on sitten määrätty melko pitkäksi ajaksi, ja meillä on aika rajallinen mahdollisuus lisätä sitten puupolttoaineet, esimerkiksi turvetta vähentämällä teknisestikin. No toisaalta nämä kuntien energia yritykset on monesti osakeyhtiöitä ja ne toivovat osakeyhtiölain mukaan, että kunta voi sitten konsernin ohjauksella pyrkiä vaikuttamaan, että sen bioenergian osuus polttoainevalikoimassa saataisiin nostettua. Ja tietenkin sitten nämä kuntien luottamushenkilöt, jotka monesti on näissä hallituksissa, niin heille tulisi tarjota sitten ajantasaista tietoa näistä asioista. No, kuvioon liittyy sitten Etelä-Suomessa testattua hybridiratkaisua, jossa niin kuin tavallaan tämä lämpöverkko onkin kaksisuuntainen, että jotkut asiakkaat voisivat tuottaa lämpöä joko aurinkokeräimillä tai maalämmöllä niin tähän kaukolämpöverkkoon. Että näitä on muutamia kohteita tuolla etelässä, mutta toisaalta jos ajatellaan energiayhtiöitä, jotka on tehneet sitten kalliita investointeja ja tarvitsevat tietynlaisen tulovirran sitten toiminnan kattamiseksi, niin se, että kiinnostaako tai sopiiko se heille, niin on hieman kysymysmerkki. Ja toisaalta, että kannattaako jo valmiiksi paikallisesta energialähteestä korvata toiselle paikallisena energialähteellä. No, kiinteistökohtainen lämmitys, niin kunnillahan on erillislämmitteisiä kiinteistöjä aika lailla, ja siellä sitten se bioenergia voi tulla kysymykseen pelletin tai hakkeen, kun se korvaa sit vanhoja öljykattiloita. Pellettihän on sillä tavalla se maailmanmarkkinatuote, sitä Suomessa tuotetaan, viedään ja sitä tuodaankin ulkomailta. Ja nyt kyseessä voisi olla pohtia sitä, että pystytäänkö näitä pellettejä sitten paikallisesti valmistamaan puujalostuksen sivuvirroista, jota jo aika paljon tehdään jo nyt, mutta lähinnä sitten näistä uusista raaka-ainelähteistä, jotka sitten liittyisi näihin metsänhoidollisiin toimenpiteisiin. Eli puuta on saatavissa taimikoista, nuorista metsistä, miksei ensiharvennusmetsistäkin. Mutta tämähän on tietenkin sitten yrittäjävetoista toimintaa, että kunta ei tällaisen tietenkään voi lähteä muuta kuin olla sitten ehkä iso asiakas tällaiselle toiminnalle. Mutta noin käytännössä niin tämä pelletti kuvio on sellainen, että kyllä se lämpöpumput on aika vahva kilpailija tämän teknologian kanssa. No sitten jätehuolto. Meillä täällä Lapissahan yhdyskuntajätteistä nämä energiajakeet kuljetetaan käytännössä tuonne Ouluun, jossa ne poltetaan sitten lämmöksi ja sähköksi. Ja tällainen paikallinen poltto ei varmaankaan ole realistista, koska tämä jätteen poltto, niin sehän vaatii jatkuvan
päästöjen mittaukseen, ja silloin käytännössä kyseessä pitää olla melko iso laitos sitten, ja ei ole realistista olettaa, että Lappiin sellaisia lähiaikana ainakaan rakennettaisiin. No sitten jäteveden puhdistamot, siellä on lietteitä syntyy aika lailla, ja tavallista on täällä Lapissa ollut, että ne on kompostoitu. Rovaniemelle valittiin tällainen uusi teknologia, jossa tietyssä pakuprosessissa niin tämä liete kuivatetaan ja sen jälkeen se poltetaan. Siinähän käy tietenkin niin, että sitten ne kierrätyskelpoiset ravinteet, mitä siellä on ollut, typet, niin ne sitten kyllä poistuvat savukaasujen mukana. Eli ne menetetään. Biokaasutus, mikä oli yksi vaihtoehto Rovaniemellekin pohdinnassa, josta luovuttiin, niin se on ratkaisu, jossa ne ravinteet saataisiin talteen, mutta se on sitten kallis ja ne tarjottavat syötteet sitten näiden lietteiden lisäksi, niin ne on aika lailla hajallaan ja vielä kaupanakin. No, nämä biohajoavat jätteet, eli käytännössä niin yhdyskuntien, eli niin kunnan asukkaiden tai ravintoloiden kauppojen biohajoavat jätteet, niin nekin kuljetetaan nyt täällä Lapissa käytännössä kaikki tuonne Ouluun, jossa ne biokaasutetaan. Me teimme Länsi-Lapin kuntien toimeksiannosta vuosi sitten tällaisen selvityksen näiden biohajojen osalta vähän niin kuin laajemminkin, että paljonko niitä sitten näissä neljässä kunnassa käytännössä niin kuin tuotetaan, kun siellä on ne jätevesilietteet, maatalouden lannat, turismiin liittyen sitten nämä koirien ja hevosten biohajoavat jätteet ja sitten ravintolat ja kaupat. Ja tämä selvitys, sitä en tiedä kuinka se siellä Länsi-Lapissa sitten etenee, mutta iso kysymys on, että onko kunnilla yksin ollenkaan niin kuin resursseja tällaisiin kalliisiin biokaasuratkaisuihin sitten mennä. Et se on tässä vähän se pullonkaula. Ja jos nyt vedetään yhteen, niin voisi sanoa näin, että tässä arktinen bioenergian näkökulmassa, niin lämmöntuotannossa ja lämmön sähköntuotannossa, niin kyllä nämä helpommat ratkaisut on jo niin kuin tehty ja niihin on sitouduttu. Eli nämä low hanging fruitsit on jo käytännössä poimittu. Biokaasu, jos siihen mennään, niin tai pellettiin tuotantoon, niin se ei kyllä varmaankaan onnistu ilman, että on sitten voimakasta ja uutta ja innovatiivista yhteistyötä kuntien ja siellä sitten yrittäjien ja asukkaidenkin kanssa. Eli voisi todeta ihan lopuksi, että nämä bioenergiaratkaisut sitten, ne on osa tällaisen niin kuin jätehuollon ja paikallisen yrittäjyyden ja kaikkien kunnan jäsenten niin kuin yhteistyön muodostamaa kokonaisuutta. Ja tämän kokonaisuuden niin kuin hallitsemiseksi ja tavallaan niin kuin edistämiseksi meidän täytyy tuottaa tietoa sopivassa muodossa kaikille päätöksentekijöille ja kunnan jäsenille. Kiitoksia, että tämä oli minun esitykseni. Kiitos JP. Mennään reippaasti eteenpäin. Meillä olisi ohjelmassa case Sodankylä Pudasjärvi. Ja Merja Aholan ollessa estynyt, Krista esittelee. Joo. Ja siinä se on. Olepa hyvä. Hyvä. Niin tämä on nyt PDF:nä, koska tämä on siis käytännössä ensimmäinen versio siitä ohjekirjasta, joka tuossa Aholan Merjan hankkeessa on työstetty tuloksena tullut näistä. Ja tämä on päättäjille ja kuntapäättäjille ja sitten on myös yritystoimijoille ja keskuskeittiöille on nämä omat ohjekirjaversiot olemassa. Ja tämä on tosi tärkeää hyödyllistä tietoa. Tämä on oikeastaan niin kuin käytännössä, tässä ei nyt hirveästi mitään sillä lailla uutta tule, mitä ollaan jo käsitelty. Mutta sitä ei voi tosiaan niin kuin liikaa korostaa, mikä se on tämän toimintapolitiikan ja poliittisen tahtotilan merkitys tämän aluetalouden ylläpitämisessä ja edistämisessä. Eli ihan
tiivistelmästä lähtien, niin tässä on kerrottu, että tämä toimintapolitiikka on merkittävä ja hankinnoilla on, vaikka välttämättä ne hankinnat ei aina tunnu suurelta suurilta, mutta niillä on iso merkitys sitten siihen alueen, varsinkin meillä pienissä kunnissa harvaan asutulla alueella, niin on iso merkitys siihen, että jos se ostetaan paikalliselta tai hankitaanko se Tukusta joku pienikin tuote, että vaikkapa salaatit ostetaan tuosta tai puikula peruna ostetaan paikalliselta tuottajalta, niin sillä on huomattava merkitys siihen, että verrattuna siihen, että jos nostaa jostain muualta. Mutta tämä on siis, tämä vaatii sen poliittisen tahtotilan ja se on poliitikkojen ja kunnan sitouduttava juurikin, kuten aiemminkin mainittu, että ei pelkästään strategiassa, vaan myös ihan niin kuin käytännön toimenpiteitä myöten. Ne on käytävä kaikki toimenpiteet läpi, mitä se sitoutuminen sitten vaatii. Ja se vaatii sitä, että halutaan panostaa siihen ja annetaan mahdollisuudet siihen, että kunnan näillä työntekijöillä, ruokapalvelun työntekijöillä on käytössä resurssit ja aikaa siihen, että pystytään käsittelemään nämä kaikki toimet, eli justiinsa myöskin näitä, tätä logistiikkaa ja näitä muita rakenteita, mitä tämä vaatii. Ja kukaanhan ei tähän pysty yksin. Missään kunnassa ei ole sellaista elintarviketuottajaa, joka pystyisi tuottamaan omalle kunnalle kaiken tarvittavissa olevan elintarvikkeen raaka-aineetkaan, vaan tämä vaatii sekä kuntien välistä yhteistyötä, yrittäjien välistä yhteistyötä, koko maakunnan alueellista ja joskus valtakunnallistakin yhteistyötä eri toimijoiden kanssa. Mutta tämä on aika pitkä tietenkin tämä kirjanen, mä vedän tämän tällä lailla tavallaan. Tässä on ensin kerrottu tästä hankkeesta, niin mä käyn tosi nopeasti sen läpi. Eli hankehan on siinä mielessä todella hieno, kun se on ollut niin konkreettinen ja käytännönläheinen, että siinä on päästy kehittämään tätä lähiruokahankintatoimintaa uuden, se on aloitettu oikeastaan sillä, että on rakennettu keittiö alusta, keskuskeittiö alusta asti sillä lailla ajatellen juurikin tätä, että siellä halutaan käsitellä sitä lähiruokaa ja siellä halutaan kehittää reseptiikkaa ja siellä halutaan mahdollistaa näitä erilaisia tuotantokokeiluita. Ja tosiaan se on vaatinut sen tahtotilan, että halutaan lisätä alueellista elinvoimaisuutta ja edistää tätä paikallista tuotantoa ja työllisyyttä. Ja lopputuloksena on sitten tämmöinen ohjekirja. Ja tosiaan tavoitteena on ollut se, että sitä lähiruokaa pystyttäisiin ottaa käyttöön. Nykyään entistä enemmän on keittiöt menneet siihen, että tilata niitä valmiita komponentteja, mitkä tulee sitten sieltä jostakin Tukusta. Ja monesti siis on juurikin niin, että se tuottaja saattaa olla vaikka tuossa jossakin, ei välttämättä kovin kaukana kilometrimääräisesti, mutta sitten on joku isompi jatkojalostaja, joka ostaa sen hänen tuotteen ja sitten se menee jonkun tuolta etelästä Vantaan kautta, Tukun kautta tulee, menee ensin sinne ja sitten kuljetetaan takaisin tänne ja tämähän ei nyt ole sitten millään lailla vähähiilistä toimintaa. Että siinä mielessä niin kuin kuitenkin, jos halutaan tukea paikallista aluetaloutta ja edistää vähähiilisyyttä ja ostaa se paikallinen tuote mieluummin kuin se banaani, niin silloin se kannattaa ostaa siltä paikalliselta tuottajalta, eikä sieltä ei se ostaa Tukusta myöskään, vaikka sen tuottaminen voisi ollakin pykälän
tai vaikka sen banaani voisi ollakin hiilijalanjälki voisi olla pienempi, mutta näin saadaan niiden paikallisten tuotteidenkin hiilijalanjälkeä vielä pienemmäksi, että se haetaan siitä läheltä. Ja tavoitteenahan on ollut, ja siinä on hyvin, siis tästä on tosi hyviä esimerkkejä, mitä tällä hankkeella on niin kuin saavutettukin, niin juurikin tätä yhteistyötä kuntien välillä ja sitten tätä konkreettisena esimerkkinä tästä, että lappilainen ruoantuotanto, elintarviketuotanto ja jalostus, joka on ollut tavallaan se omalla alueella tapahtuva jalostus, on ollut niin kuin laskusuuntaista, että ne raaka-aineet on kuskattu raaka-aineena täältä jonnekin muualle, täältä Lapista, niin nyt on pikkuhiljaa sitten käynnistynyt näitä. Esimerkiksi juuri vaikka meänliha on sellainen, joka on pystynyt aloittamaan toimintansa sen turvin, kun he ovat saaneet sopimuksen lihan tuottamisesta, lihan raaka-aineiden tuottamisesta Sodankylän kunnalle, joka on tehnyt ensin sen periaatepäätöksen, että on irtauduttu tuolta hankintarenkaasta. Niin, ja sen jälkeen kunta on irtautunut hankintarenkaasta, lähtenyt hakemaan näitä paikallisia vaihtoehtoja, kilpailuttanut, ja sitten siitä on syntynyt tämmöinen yrittäjäyhteistyö lappilaisen lihantuottajan kanssa, ja he on uskaltaneet investoida, he on uskaltaneet lähteä kehittämään tuotteita. Ja näin on saatu sitten nostettua tätä Lapissa tapahtuvan elintarvikkeen jalostusasteen niin kuin nosto on saatu toteutettua käytännössä. Elikkä pikkuhiljaa mitä enemmän saadaan tätä ruoantuotantoa ja niin kuin monipuolisuutta ja jalostusastetta tänne omiin käsiin omalle alueelle takaisinpäin niin sanotusti, niin sitä tietenkin paremmat kasvunäkymät ja enemmän työpaikkoja meillä on täällä omalla alueella. Ja myöskään silloin ne meidän kuntien eurot ei virtaa minnekään muualle Suomeen, vaan ne pysyy täällä oman maakunnan alueella. Toimenpiteinä tosiaan on ollut näitä verkostoyhteistyötyö ja suunnittelu, hirveästi suunnittelua eri alueiden ja eri kuntien toimijoiden kanssa, hankkeiden kanssa on Merja on tehnyt varmaan kaikkien lähiruokahankkeiden kanssa sekä maakunnallisesti että myöskin valtakunnallisesti yhteistyötä. Ja hankkeen päättymisaika on nyt tämän vuoden lopussa, mutta nyt on saatu niitä toimenpiteitä onneksi niin paljon edistettyä, että toivottavasti tämä hyvä kehitys ei lakkaa tämän vuoden loppuun. Ja tietenkin se vaatii siis tätä poliittista tahtotilaa ja sitten käytännön toimenpiteitä. Ja se pelkkä poliittinen tahtotila ei riitä, vaan se pitää saada heijastettua myös ihan sinne keittiötasolle asti, sinne oikeasti käytäntöön keittiöhenkilökunnalle. Eli se pitää käydä keskuskeittiöiden prosessit, kannattaa käydä läpi sen henkilöstön kanssa ja käydä läpi ne mahdollisuudet, miten sitä voidaan kehittää siihen suuntaan, että pystytään käyttämään tätä lähiruokaa. Miten jokaisen työntekijän vahvuuksia voidaan ottaa huomioon. Ja yhteistyötä kannattaa todellakin tehdä tässä muiden kuntien kanssa ja oman alueen ja valtakunnallisestikin ottaa mallia erilaisista muualta, missä näitä toimenpiteitä on onnistuneesti pystytty toteuttamaan. Ja tosiaan niin kuin tämä on pitkä tie, eikä aina pelkkiä onnistumisia, mutta se perustuu siihen tahtotilaan, että halutaan kehittää, halutaan tehdä niitä tuotanto- ja tuotekokeiluita. Ja sitä tehdään yhteistyössä niiden paikallisten raaka-ainetuottajien kanssa. Myöskin sitten tietenkin tärkeä osa on sen henkilöstön sitouttaminen tähän työhön. Ja se pitää niin kuin tavallaan lähteäkin sieltä sitten
jokaisen kunnan niin kuin ihan sieltä operatiiviselta tasolta sitten se tahtotila, koska tässä on myöskin se vaikuttaa siis paljon tuohon hankintamenettelyihin. Niiden osaaminen täytyy olla ihan eri tasolla tietenkin silloin, jos lähdetään tällä lailla itse niitä kilpailuttamaan niitä tuotteita, kuin se, että jos ne vaan tilataan jostain hankintarenkaasta. Ja myöskin sitten se vaatii sitä lainsäädännöllistä osaamista. Ja sen takia juurikin tämä yhteistyö eri kuntien välillä on, ja eri osaajien välillä on todella tärkeää, hedelmällistä, kannattavaa, se on sitä synergiaa, että kaikki voittaa, kun tehdään yhteistyötä. Keittiön muuttaminen lähiruokakeittiöksi ei ole helppoa, mutta se kyllä maksaa vaivan. Eli tietenkin se vaatii siis toimenpiteiden lisäksi, näiden lähiruokaa kannattelevien toimenpiteiden lisäksi, niin ihan tämmöisiä tuotetestauksia, jotka ei välttämättä aina ole tosiaan onnistuneita testauksia, ja sitten myöskin pitää olla laboratoriotestit, kun ollaan elintarvikkeiden kanssa tekemisissä, niin lakia pitää noudattaa ja pitää olla, varsinkin kun elintarvikkeita jaetaan alaikäisille lapsille, sairaillekin vanhuksille, niin silloin sen on oltava korkealaatuista sen ruoan. Tosiaan se voi vaatia laitepäivityksiä jonkunlaisia sinne olemassa olevan keittiön tai koko keittiönkin uusimista. Tai sitten miettimistä, että kannattaako tehdä toisen kunnan kanssa yhteistyötä tietyistä komponenteista, valmistetaanko niitä komponentteja itse, miten tätä halutaan hoitaa, mutta tähän palaan vähän myöhemmin. Eli komponentteja, jos tavallaan mitä enemmän valmistetaan itse, niin sitä tietenkin se täytyy huomioida niin kuin henkilöstön määrässä. Ja myöskin sitten on niin kuin se, että jos heti ajatellaan, että lähiruoka on paljon kalliimpaa oltava kuin tukusta ostettu, mutta se ei niin kuin välttämättä ole sitä, se täytyy löytää se semmoinen sopiva suhde, että kannustetaanko paikallista toimijaa jalostamaan sitä omaa tuotetta mahdollisimman pitkälle ja sitten ostetaan se sitä kautta vai panostetaanko siihen omaan työhön siellä omassa keittiössä, kuinka paljon siihen se täytyy löytää se oman, oma niin kuin tavallaan se hinta, laatu, energian käyttösuhde sieltä kunkin kunnan, että se on, tai kunkin keittiön henkilöstön ja alueen, tietenkin riippuen alueen tuottajista. Tämä vaikuttaa tosiaan sitten niin kuin tuottavuuteen, eli paljon on käytetty ja käytettävissä oleva työaika kuhunkin prosessiin. Ja kaikki vaikuttaa kaikkeen. Tässä on monta liikkuvaa osaa ja senkin takia tätä kun arvioidaan, niin siinä kannattaa ottaa ammattilaisen apuja. Ja tosiaan hankintapuolella markkinakartoitus ja ennakoiva vuoropuhelu, ne on tärkeitä tehdä tuottajien kanssa yhteistyössä. Keittiön kannattaa niin kuin miettiä myöskin se, että mitä pystytään tekemään niin kuin itse ja sitä pitää testata ennen kuin, ja niin kuin voi pyytää erilaisia tarjousvaihtoehtoja, että voi pyytää sitä pidemmälle jalostettua, voi pyytää vähemmän jalostettua, jotta pystyy sitten niin kuin vertailemaan, että kumpi on edullisempi vaihtoehto tehdä se itse vai tilata sitten niin kuin mahdollisimman pitkälle jalostettuna sieltä tuottajalta suoraan. Ja sopimuksien teossa on myöskin todella kannattaa käyttää sitten ammattilaisia apuna tai näitä kokeneempia, kysyä neuvoja ja erilaisia malleja. Ja markkinakartoitus tietenkin, totta kai mitä pitää selvittää, että mitä alueelta löytyy. Ja sitten tämä markkinavuoropuhelu on todella tärkeä.
näiden toimijoiden kanssa käydä. Niin kuin tässä on puhuttu, että ihan tässä markkinavuoropuheluvaiheessa sieltä saattaa tulla jo toimijoille myöskin semmoisia innovaatioita, että he muuttaakin hieman sitä omaa toimintamallia, konseptia, jolloin sitten heille avautuu ihan erilaiset ovet sitten muuallekin maailmaan. Kuntien välisestä yhteistyöstä, tämähän on ollut perinteisesti vähän sellaista, että jokainen kunta on hoitanut aina oman tonttiinsa niin sanotusti, ja sitten tietenkin hankintaren kanssa on oltu niin kuin yhdessä, mutta tässäkin on, meillä on myös toinen hanke käynnissä tässä, missä kartoitetaan sitten näitä juridisia puolia enemmän ja semmoisia sopimusteknisiä puolia, että miten tämmöinen kuntien välinen yhteistyö on mahdollista. Sekin on tämän vuoden loppuun asti voimassa, mutta Merian hankkeessa Meri on tehnyt todella ison työn tästä taustatyöstä, että miten se olisi niin kuin mahdollista, jotta pystytään käyttämään, että jokainen keittiö ei valmista itse kaikkia komponentteja, vaan tietyllä alueella valmistetaan semmoisella alueella, missä on paljon kalastajia, voidaan valmistaa kala mahdollisimman pitkälle nämä kalakomponentit, mistä löytyy poronlihan tuottajat, sieltä tulee ne komponentit, sitten juureksen viljelijät, perunanviljelijät, sieltä tulisi näitä komponentteja, sitten niitä yhdistellään, niitä vaihdellaan, niin kuin keittiöstä toiseen liikutellaan, ja tietenkin mahdollisimman kustannustehokkaasti tämäkin. Tämmöinen tausta on siellä käynnissä, ja selvitys sellaisen tuotannonohjausjärjestelmän ominaisuuksista on myöskin käynnissä, että jolla pystyttäisiin hallinnoimaan tämmöistä isompaa kokonaisuutta ja pyörittämään just sitä, että joka päivä jokaisessa koulussa, joka kunnan jokaisessa koulussa ei tarvitse olla samaa ruokaa, vaan sitä pystyttäisiin kierrättämään sitten sen mukaan, miten on saatavilla noita raaka-aineita. Kuntien rooli on siis todella merkittävä, niin kuin tässä nyt on käynyt ilmi. Kunnathan ei tietenkään ole mikään sellainen, että kenenkään ei kannata, tai kukaan ei voi laittaa niin kuin yritystä pystyyn ajatellen, että no niin, nyt minä lyön hulluna rahoiksi, kun kunta ostaa kaiken, mitä minä tuotan sillä hinnalla, millä nyt satun tuottamaankin, koska totta kai kunnalla on kilpailuvelvoitteet, kaikki julkiset hankintalait rajoittaa kuntien toimintaa, ja kunnilla on myös rajalliset käytettävissä olevat rahavarat. Eli kaikki pitää ottaa huomioon, mutta näin me pystytään tukemaan sitä alueellisen elintarvikeen tuotannon kehitystä ja luomaan semmoinen turvallinen ilmapiiri sen tuotannon tueksi. Ja kun me edistetään myös näitä yrittäjäverkostoja, siinä saa sitä vertaistukiverkostoa yrittäjätkin ja kunnankin paine vähenee sitten ja rooli vähenee, kun yrittäjät saa sen keskenään niin kuin toimimaan sen yhteistyön, että ei välttämättä tarvitse kilpailla keskenään, vaan pystytään toinen tuottaa, kaikki ei viljele sitä yhtä ja samaa, vaikka sitä puikulaa, vaan toinen viljeleekin porkkanaa ja sipulia ja kolmas naurista ja neljäs sitten sitä puikulaa, että ei niin kuin tavallaan kilpailla, mutta sitten voi olla yhteiset esimerkiksi vaikka juurestenpesutilat tai niin kuin näin, niin jalostustilat, mitä ikinä sitten nämä yrittäjät niin kuin kokevat tarpeelliseksi. Ja hankintaosaamisessa kuntien todellakin kannattaa tehdä yhteistyötä. Meillä on hyvä hankinta-asiamies, tuo Susanna Sofia Keskinarkaus, ikinä ei voi liikaa häntäkään mainostaa, että hän on tosi isona apuna ollut näissä elintarvike- ja lähiruokahankinta-asioissa myöskin ihan konkreettisesti. Ja Merjallahan on ollut hieno rooli tästä, kun hän on ollut projektipäällikkönä tässä hankkeessa ja myös ruokapalvelupäällikkönä, että hän on pystynyt tekemään tätä hanketta niin kuin tavallaan kaksoisagenttina. Mutta tosiaan tätä niin kuin yhteistyön määrää ei myöskään, jos ei yritysten välillä, niin ei myöskään kuntien välillä voi liikaa korostaa. Elikkä se on tosi tärkeää ottaa oppia muilta ja kuunnella toisia ja verkostoitua,
ja saada niitä synergiaetuja. Varsinkin sitten, kun lähdetään logistiikkaa suunnittelemaan, niin se on todellakin semmoinen tärkeä täällä meidän pitkien etäisyyksien, pitkien välimatkojen maakunnassa. Mutta näin lyhykäisyydestään, tai oli vissiin aika pitkä tämä veto, mutta haluan Merja puolesta Merjalta terveisiä vaan kaikille niin toivottavasti, tai siis ei toivottavasti, vaan me saadaan yhdessä tämä maakunnan aluetalous kääntymään sellaiseksi, että pienestä matkailullisesta notkahduksesta huolimatta, niin meidän alueen yrittäjät ei toivottavasti tästä koronaepidemiastakaan niin pahasti kärsi kuin jossain muualla. Ja Merjalta saa lisätietoja sitten aiheesta, ja syksyllä on tarkoitus sitten Uitomikan hankkeenkin kanssa niin kiertää maakuntia kertomassa sitten päättäjille vielä ihan konkreettisia käytännön esimerkkejä. Merjan asiantuntemus on sitten vielä kaikkien käytettävissä kyllä tämän vuoden loppuun ainakin tämän hankkeen osalta. Hyvä, kiitoksia. Kiitos Krista, erinomaisesti toit Merjan sanat kuuluviin tähän meidän tilaisuuteen. Mennään eteenpäin. Petri Muje. No niin, kiitoksia. Minä tässä katson, että miten mä saan tämän jaettua täältä. Aha. Pitääkö mun tallentaa tämän nyt jonnekin pilveen, niin kuin tämä nyt sanoo tässä. Hetkinen. Eli hetkinen, miten mä saan tämän? Mä otan tältä Filesista sen nyt sitten auki Downloadsista. Joo. Klikkaat oikea PowerPointia. Joo, siis mä saan sen tuohon näkyviin, mutta sitten se ilmoitti, että mun pitäisi niinku viedä se jonnekin. Mä oon tallentanut Petri sen tänne mun koneelle. Ootapa vähän, niin meähän sen täältä. Joo. Okei, no otetaan se sieltä joo. Kyllä se mulla tässä, niin kun, mä saan sen niin kun näkyville koneelle, mutta sitten miten mä saan sen tänne? Siinä on vähän ero, että jos on niin kun asennetulla Teamsilla tullut, niin silloin se pitää suoraan tuosta kolmas painike, Teamsin kolmas vasemmalta painikessa jaa, sen kautta lähteä ja pystyisi valittamaan sen, mutta siniseltä joo. Nyt. No niin, selvä. On sillä tavalla, että Petri vaan sanoi, että seuraava dia, niin niin sitten dia siellä. No niin, eli sen nyt näkyy siellä teille, eikö niin? Kyllä, kyllä. Hyvä, selvä. Joo, mä tässä esityksessä tämähän on ihan semmoinen tarkoituksellinen lähestymistapa, että ollaan menty niin kuin ikään kuin hankkeesta, ja sitten mä pikkusen tässä käyn läpi tätä Lapin AMK on niin kuin tämmöistä vähän yleisempääkin kuvioa, miten se niin kuin istuu tähän. Sitten olen yrittänyt tänne pikkusen katsoa näitä ajatuksia, mitä on tullut tässä webinaarin hyvien esitysten aikana. Ja pikkusen tästä verkostotavasta toimia. No niin, laitan vaan se seuraava dia. Joo, eli hyvin pikaisesti käyn nämä tämmöiset, niin ollaan sitten kartalla tästä oppilaitoksesta. Eli Lapin AMK:han on sillä tavalla niin kuin oleellinen tämän kanssa, että tämä on ainoa tämmöinen luonnontiedealan tai bioalan korkeakoulu tällä alueella. Mehän ollaan ikään kuin omistuksellisestikin tuon Lapin yliopiston kanssa kimpassa, mutta siellä ne
opetusalat, tutkimusalat, niin on hieman toisenlaisia lähinnä yhteiskuntatieteeseen. Toki siellä on tuo arktinen keskus, joka on ollut jossakin hankkeessa myös mukana, jotka on liittynyt näihin digitalisaatioon ja tämmöiseen, mutta noin pääsääntöisesti niin Lapin ammattikorkeakoulu on siis ainoa tämän tyylisiin juttuihin niin kuin ikään kuin sotkeutunut korkeakoulu tällä alueella. Sittenhän meillä on hyvinä yhteistyökumppaneina niin alan oppilaitoksia niin toisella asteella, eli kaikki nämä Lappia tuolla Länsi-Kaaren puolella, Redu tässä muualla Lapissa ja sitten Saakki vielä niin kuin tuolla Inarin päässä, heillä on asiaan liittyvää koulutusta plus sitten hankkeita. Joo, laitan vaan seuraava. Eli tässä on nyt vähän tästä strategista tahtotilaa, ja tämä on sillä tavalla merkityksellinen, vähän niin kuin jos ajatellaan myös rahoittajan strategioita ja erinäköisiä EU-strategioita, niin tämän tyyppiset asiat raamittaa sen, mitä kukin organisaatio tekee, ja jos nyt mietitään vaikka näitä meidän strategisia valintoja, miten ne istuu tähän hiilineutraalisuuteen ja vaikkapa logistiikkaan tämmöisellä harvaan asutulla alueella, niin meillähän on nuo etäisyyksien hallinta, joka liittyy hyvin paljon siihen, mitä Krista on tuossa puhunut, logistisiin juttuihin. Kestävän matkailu. Sitten ei voi oikeastaan Lapissa niin kuin liikaa painottaa sitä, että me ollaan kuitenkin myös elintarvikealalla niin aika paljon kuitenkin naimisissa matkailun kanssa, ja varsinkin sitten jos ajattelee ravintolasektoria, niin eihän tämä meidän oma asukaspotentiaali riitä ylläpitämään semmoista hyvää ravintolatarjontaa, jota meillä on ollut. Toivotaan, että se matkailukin jossain vaiheessa tästä niin kuin koronasta palautuu. Joo, laitan vaan seuraava. Ja nyt jos ajatellaan, niin tietysti tämmöisellä suurehkolla oppilaitoksella, niin se yksi asia on se, että me pystytään erinäköisiä asioita kytkemään toisiinsa. Eli tässä nyt näkyy sitten tämä meidän nykyinen rakenne, eli meillä on nämä osaamisalat, on tämmöinen arktiset luonnonvarat ja talous, ja toinen on tuo pohjainen hyvinvointi ja palvelut. Ja jos nyt miettii esimerkiksi kohti kestäviä hankintoja hanketta esimerkiksi, niin tämä Frostbit-ryhmä, niin sehän toimii tuolla digitaalisten ratkaisujen alla, joka on niin kuin meillä se osaamisryhmä jako tuossa noin. Kun sitten taas tämä meidän alue, meidän ryhmä on tämä tulevaisuuden biotalous, jossa meillä on metsätalous ja sitten se, mikä liittyy sitten kaikkein suorimmin tämmöiseen elintarvikepuoleen alkutuotantoon ja myöhemmin sitten ehkä enemmän jalostukseen, niin se liittyy maaseutu elinkeinojen kehittämiseen. Joo, seuraava kalvo. Ja nyt jos ajattelee sitten tätä bio- ja kiertotaloutta, eli mennään sinne vähähiilisyyden puolelle ja YMS, meillä tietysti on sitä teollista kiertotaloutta, joka on semmoinen ala, josta meillä on niin kuin hirveästi opittavaa tämmöisillä, sanotaanko, pienemmillä aloilla ja aloilla, joilla on paljon pienyrityksiä. Eli se on meidän oppilaitoksessa lähinnä tuo Kemin pää, jossa ollaan mukana näissä, ja siellähän se on itse asiassa niin kuin hyvin merkittävää ja taloudellisesti merkittävää toimintaa, miten jotkut puujalostusteollisuus, terästeollisuus hyödyntää erinäköisiä sivuvirtoja ja muuta. Se tuntuu äkkiseltään, että mitähän sillä on niin kuin annettavaa tämmöiselle pienyritysvaltaiselle, mutta kyllä sillä kovasti on, ja sieltä niitä malleja ollaan katsottu. Toki meillä niin kuin esimerkiksi näkin tuossa viittasi, niin joudutaan esimerkiksi kiertotalouteen liittyen niin keräämään aika pieniä
jaemääriä ja hyvin laajalta alueelta, joka tuo siihen omat haasteensa kyllä. Ja tosiaan tämä maa- ja metsätalouden kiertotalous, niin tämä on nyt kun sitten meidän ryhmässä semmoinen mietinnän alla oleva asia ja hyvin merkittävä asia koko ammattikorkeakoulun strategiassa. Ja sitten matkailu- ja kiertotalous, jossa sitten puhutaan tuota näistä elintarvikejakeinen, elintarvikkeiden sivuvirtojen ja jätteiden hyödyntämisessä, johon eräässä puheenvuorossa sillä viitattiin, että meillä on niin kuin tavoite, että näissä päästäisiin niin kuin hiilineutraalisuuteen ja saataisiin nämä tavoitteet hallituksenkin mukaan niin hoidettua. Eli meidän hankkeesta karkeasti tuommoinen kolmasosa, niin voidaan luokitella bio- ja kiertotaloutta vähän hiilisyyttä tai kestävää kehitystä edistäviksi. Kestävän kehityksen, niin kuin tuossa mielessä, niin on myös se raaka-aineiden hyödyntäminen, sivuvirtojen mahdollisimman hyvä hyödyntäminen. Joo, laitapaan seuraava. No sitten tämä meidän toiminta ja yleensäkin tällä alueella, kun puhutaan verkostoitumisesta, niin meillähän on ollut tämmöinen ASE-hanke itse asiassa joitakin pari vuotta sitten, jossa mietittiin erinäköisten organisaatioiden välistä yhteistyötä. Siellä oli oppilaitoksia, myös tämmöisiä tutkimusorganisaatioita, niin kuin GTK, Luke ja niin edelleen, jossa mietittiin sitten tämmöisen klusteriajatuksen kautta tätä, ja siinä päädyttiin, että meillä on niin kuin tämmöinen teollisuusklusteri ja tämmöinen niin kuin älykäs maaseutuklusteri, jonka alle sitten menee se elintarvikepuoli. Sitten siellä oli näitä muita klustereita, jotka liittyy sitten turvallisuuteen, designiin ja niin edelleen. Mutta että siinä hankkeen kautta niin saatiin aika paljon sitä yhteistyötä, ja meidän ryhmässä se yhteistyö on näkynyt siinä, että meillä on hirveästi hankkeita, jossa Luke on nimenomaan oman mukana. Ja tällä hetkellä tätä älykäs maaseutuklusteria, niin siinä oikeastaan vetovastuussa on tuo ProAgri ja Lappi, mutta me ollaan hyvin voimakkaasti siinä klusterissa mukaan. Joo, seuraava kalvo. Joo, tässä on nyt kohtuullisen vähän, että lähestytään nyt sitten tätä elintarvikettakin pikkuhiljaa. Eli tässä maaseutuklusterissa siinä valittiin itse asiassa kaksi semmoista alaa, jossa niin kuin mietittiin tätä paikallista ja alueellisen hyödyntämisen lisäämistä. Toinen on se energiaklusteri, en mene siihen nyt tässä yhteydessä. Snäkin viittasi esityksessään ihan hyvin niihin haasteisiin. Mutta sitten elintarvikeklusterissa niin nimenomaan lähdettiin miettimään niiden raaka-aineiden kautta, joihin Kristakin tuossa viittasi, että niitähän kannattaisi jalostaa paikallisesti siellä, missä niitä tuotetaan. Ja Lapin osalta mietittiin, että katsottiin ne tuotteet tai ne raaka-aineet, joita meillä tuotetaan. Eli meillä tuotetaan tavallaan yli oman tarpeen maitoa, naudanlihaa, tiettyjä avomaan kasviksia, kalaa, erityisesti sisävesikalaa, tietysti poroa, lammasta ja sitten luonnontuotteita. Näissä ajateltiin, että niin kuin tavallaan lopputuotetta tai semmoista puolivalmistetta, jota voidaan käyttää ravintolasektorissa tai joukkoruokailussa, niin että siellä päästä sitä jalostusastetta nostamaan. Ja tällä hetkellä me olemme edelleen aika pitkälti raaka-aineen tuottaja, jonka raaka-aineet menee sitten jonnekin muualle jalostettavaksi ja sitten palautuu tänne. Ja nuo oli nyt niin kuin tavallaan ne alueet, joissa mietittiin, että jos me pystytään nostamaan niin, että saataisiin omavaraisuusaste esimerkiksi 30%. Ja ihan niin kuin Krista sanoi, niin eihän meidän kannata niin kuin kaikissa elintarvikkeissa pyrkiä siihen, että kyllä kai meillä tekniikka löytyy vaikka haluttaisiin kasvattaa ananaksia, mutta se ei ole niin kuin energiatalouden enkä mikään muunkaan kannalta järkevää. Tai niitä banaaneita, kyllä ne kannattaa edelleen niin kuin
hiilijalanjäljenkin perusteella niin kuin tuoda sieltä, missä niitä ne voidaan luonnossa kasvattaa. Mutta että tässä laskettiin sillä tavalla, että tässä niin kuin päästäisiin niin kuin aika isoihinkin tavallaan lisäyksiin tämmöisessä aluetaloudessa. Siellä puhuttiin itse asiassa useista sadoista miljoonista sitten jollain aikavälillä, mutta tämä oli niin kuin on tahtotila ja tähän liittyy mitä tuota suurimmin tuohon lähiruuan hyödyntämiseen. Joo, seuraava, kiitos. No, nyt jos ajattelee tätä meidän tiimiä, niin tietysti niin kuin meillä on metsätalousinsinöörikoulutus ja sitten on tämä agrologikoulutus. Tämä agrologikoulutus ehkä on sellainen, joka nyt menee niin kuin lähimmäksi tätä lähiruokaa ja sitä, että meillä on näitä nuoria, jotka sitten ovat omaksuneet tuota kiertotalouden periaatteet jo siellä koulutusvaiheessa olleet mukana hankkeessa ja niin edelleen. Ja siellä meillä niin kuin semmoisia painopisteitä on ollut tähän mennessä tämä pohjoinen maa- ja porotalous. Me ollaan tietysti ainoa korkeakoulu, joka porotalouteen liittyvää opetustakin antaa. Luonnontuoteala on ollut meille tuota vahva. Mutta että jatkossa tuo elintarvikealan merkitys tulee nousemaan meille, että se on niin kuin kirjattu sinne yhdeksi strategiseksi painopistealueeksi meidän ryhmän kohdalta, niin tämä ruokaturvaan liittyvät asiat. Ja se edistää kyllä sen lähiruuan tuotannon edistämistä. Ja tällä hetkellä meillä on menossa, se on siellä mollissa auki, jos haluatte käydä katsomassa. Tiedän, vaikka siellä olisi kuulolla joku, joka olisi työpaikasta kiinnostunut, niin mehän haetaan tällä hetkellä elintarvikepuolelle niin kuin pikkusen vahvistusta sellaista henkilöä, jolla on niin kuin tuota osaamista elintarvikeprosessoinnin puolelta. Eli luonnon monialainen kestävä käyttö on ehkä semmoinen asia, joka meillä on tuota tässä sekä energiapuoleen liittyen, eli metsäpuoleen liittyen, että tähän agrologipuolen alkutuotantoon ja sitten jalostukseen liittyen. Joo, seuraava. No, tuossa on nyt niin kuin sillä tavalla, että saatte käsityksiä, että minkä näköisissä kaiken näköisissä hankkeissa sitä ollaan mukana, niin tuota, ihan pikaisesti läpi. Eli tuo Agroforestry in Barents Region on Kolartic CPC-hanke, siinä on norjalainen ja venäläinen yhteistyökumppani. Siellä mietitään metsähoidon hoidollisten toimenpiteiden tavallaan, miten niitä niin kuin, sanotaanko optimoimalla, niin voidaan vaikuttaa vaikkapa marja satoihin ja tämmöiseen. Eli siinä on tuo Arkangelista tuo NARFU, venäläinen federaatiotason yliopisto, ja sitten tuota Nibio tuolta Norjasta, joka vastaa lukea ja sitten lukee meiltä ja me. Eli tämä on tämmöistä rajan ylittävää yhteistyötä. Palaan tuohon Lapin asemaan tämmöisenä kansainvälisenä maakuntana vielä myöhemmin. Arktinen mehiläistalous, EAKR-hanke, rakennerahastohanke, jossa mietitään teknisiä ratkaisuja siihen, että pystytäänkö esimerkiksi mehiläisten lentoaikaa ja saatavaa hunajatuotantoa ja pölytyksen tehokkuutta parannettua pesien teknisellä kehittämisellä. Elinasiahanke, EAKR-hanke, jossa olen projektipäällikkönä, niin tässä on poron ja kalan osalta mietitty sivuvirtojen hyödyntämistä aasialaisessa keittiössä, eli näiden kiinalaisten ravintoloiden kanssa. Hyvin mielenkiintoinen hanke ja tuota se, että ollaan päästy noihin kiinalaisiin ravintoloihin sisään, niin on ollut tuota opettavainen juttu muun muassa sen takia, että tuota keittiöhenkilökunta puhuu käytännössä vain mandariini kiinaa. Niin onneksi meillä nyt löytyy sitten oppilaitoksesta opiskelijoita, joilla on sitten äidinkielenä kyseinen kieli.
Elinkeino kalatalouden kehittäminen Posio-Taivalkosken alueella on tämmöinen EMQR-hanke, eli Euroopan meri- ja kalatalousrahastohanke. Siinä on toisena on tämmöinen tuotekehitys, mitä voitaisiin tehdä alueella enemmän kalalle, mutta ehkä se pääpaino siinä on siinä, että tuo sisävesien kalastus ja sisävesien kalastajakunta, niin nyt kun sisävesikalalle on tullut enemmän ja enemmän nostetta, niin siinä on se tarkoitus, että miten me pystytään turvaamaan, että meillä on niitä kalastajia jatkossakin. Tämähän on aika monella maaseutuun liittyvällä alkutuotannon alalla, niin on haaste ja tulee olemaan jatkossa haaste, että ketkä on ne ihmiset, jotka tuottaa sen raaka-aineen. Jos meiltä putoaa tämä raaka-aineen tuottajapuori, kalastajat, maanviljelijät, no poronhoidon puolella ehkä ei ole tämmöistä, että siellä se menee niin kuin enemmän suvussa, että siinä ei ole ehkä sitä pelkoa, että se tuotanto laskisi siitä syystä, että ei ole tuottajia, mutta että kaikki se hieno työ, mitä vaikka Sodankylässä on tehty ja mitä me pyritään jatkojalostuksen mukaan, niin jos meillä ei ole niitä raaka-aineita, niin kyllä me niin kuin aika heikolla pinnalla ollaan, että tuo mihin Anna-Riikka esimerkiksi viittasi marjojen luonnontuotteiden saatavuuden pullonkaulasta, niin se on kyllä tiedostettu asia. Eloa on tämmöinen elintarvikeviennin koulutushanke Ruokaviraston rahoittama, jossa viedään tuonne opetukseen tämmöistä elintarvikevientiasiaa. Extra SMEs, siinäkin olen projektipäällikkönä, se liittyy kalanviljelyn mahdollisuuksien kehittämiseen alueellisesti. Se on semmoinen laajempi eurooppalainen, jossa on 7 maata ja 9 toimijaa. Tämmöinen, niin kuin sanotaanko, strategioiden kehittämiseen liittyvä hanke. Kohti kestäviä hankintoja onkin esitelty täällä erikseen. Sitten on tämmöinen lähiruokaa asiakkaille uusilla tavoilla. Tämä on tämmöinen ESR-hanke, joka on nyt keväällä alkanut ja joka on tämmöinen lyhytaikainen. Siinä lukee se koronahanke, eli nämä on näitä koronahakuun liittyviä juttuja. Tässä ehkä keskitytään toki jalostuksen kehittämiseen, mutta myös siihen, että miten ne yrittäjät selviää tästä koronatilanteesta. Että jos meillä on siellä alkutuotannon puolella niin kuin haasteita, että ketkä meille sen raaka-aineen tuottaa jatkossa, niin tietysti tämä koronatilanne on tuonut sen, että miten nämä meidän pienet yritykset selviää tämän homman yli ja miten ne yksin ja kaksin yrittäjät jaksaa toimia. Eli tässä hankkeessa nyt sitten on tämä yrittäjien työhyvinvointi juttu aika tärkeässä merkityksessä. Rehn Resurs on Interreg-Nord-hanke, jossa on ruotsalaisia ja norjalaisia partnereita myös, ja se liittyy poropuolen teurastamoihin ja lihanleikkuun kuvioihin, eli raaka-aineen ensimmäisen asteen käsittely ja sen hygieninen toiminta. Selvä, sitten seuraava. No, tässä on hyvin tullut esille tämä verkostojen merkitys ja minä itse toimin tämän Aito ja Makuja tai tämän ruokasektorin koordinaatiohanke, joka on ministeriön rahoittama, jossa on tuo Turun yliopisto tämmöisenä valtakunnallisena koordinaattorina, niin tämä on tämä Aito ja Makuja verkosto ja siellä niin kuin se, että kaikkien alueellisten toimijoiden, vaikka näitä paikallisia, sanotaanko verkostoja siitä, että mitkä yrittäjät tuottaa ja mitä niin rakennetaankin, niin olisi hyvä, jos ne yritykset veisi tietojaan myös sinne Aitoja Makuja, jolloin ne on niin kuin tavallaan valtakunnallisessa jakelussa, koska tämä on semmoinen verkosto, jota myös paikallisesti käytetään ja sieltä haetaan yritysten tietoja. Tämä on semmoinen työ, joka pitäisi katsoa läpi nyt ne, mitkä yritykset meiltä siellä on, poistaa sieltä mahdollisesti sellaisia, jotka ei enää toimi, ja lisätä sitten sinne sellaisia yrityksiä, joilla on tarjontaa. Ja tähän aitojamakuja.fi-sivuston käykää katsomassa, niin
siellä on myös tuosta osta tilalta päivä, joka olisi 12.9.20. Katsotaan, että miten se nyt saadaan sitten järjestettyä. Onko se tämmöinen fyysinen päivä, jolloin mennään tilalle ja tilat, jotka on rekisteröity sinne, tarjoaa tuotteitaan. Ja ne voi olla myös pieniä yrityksiä, että minusta se ei nyt niin kuin kannata takertua tuon tilalta päivään. Vai onko se jotenkin sitten verkon kautta hoidettava, sehän me nähdään. Lapin elintarvikealan toimijoiden kanssa ollaan tässä, sanotaanko, viimeinen vuosi suunnilleen tavattu pari kertaa. Ja oli tarkoitus nyt keväälläkin tavata, mutta se on nyt siirretty tuonne syksyyn. Tämmöinen elintarvikealan yhteistyöpäivä, jossa ollaan vielä toimittu niin kuin hanketoimijoiden kesken, ja varmaan vielä ainakin ensi kerralla sitten ajatus, että siihen voitaisiin myös yrittäjiä kutsua, mutta katsotaan se, että miten se homma kehittyy ja mikä tämä koronatilanne on, että yrittäjillä on tällä hetkellä monenlaisia haasteita. Se, mitä tuolla ruokasektorin koordinaatiohankkeen kokouksissa on keskusteltu, näistä verkkokaupan alustoista, jotka toki on nyt kehittynyt, Rekosta ja niin edelleen, niin kyllä se lopputulema on minusta ollut se, että siellä on ne kaupalliset toimijat avainasemassa, eli kun puhutaan näistä verkkokaupan toimivista alustoista, niin hankkeet voi kyllä tukea sitä, mutta kyllä se täytyy niin kuin lähteä tämmöisistä kaupallisista lähtökohdista. Ja tietysti nyt sitten tämä kohti kestäviä hankintoja väline niin tuota lähiruoan aloittelijaisten vaikutusta ja toki niiden hiilijalanjälkiasioiden arviointia tuotteiden esittelyyn päättäjille, yrityksille ja tietysti sitten yhtenä versiona myös niille asiakkaille. Ja tämähän on siis semmoinen järjestelmä, niin kuin kuvattu, että se on päätöksenteon tueksi tuleva järjestelmä, ja pyritään pitämään, niin kuin Mika tuossa hyvin kertoi, niin hyvin avoimena, yritetään ottaa siihen mukaan muista hankkeista saatavaa tietoa ja hyödyntää sillä tavalla, että tämän pitäisi olla semmoinen visuaalinen juttu, jolla päästään sanotaanko päättäjien ihon alle. Mä itse näen sen mielenkiintoisena tämän, mihin Mika viittasi, että se tulisi esimerkiksi talousmatematiikan käyttöön, mutta minusta se voi olla myös se vähähiilisyyteen liittyvä koulutuskäyttö. Onko se lukiot, mahdollisesti jopa yläkoulut niin siellä. Sitten seuraava. Eli jotakin ajatuksia ja webinaarista ja muutenkin. Lähiruoan arvostus ja kysyntähän on ollut nousussa joka tapauksessa ennen tätä koronaakin. Nyt se koronatilanne on tuonut esille tämän ruokaturvan paikallisen tuotannon merkityksen, ja tämähän oli jo ennen koronaa niin nostettu EU:ssa. EU:ssa muistatte, että tuossa kesäpari sitten oli näitä sääongelmia niin, että erityisesti eteläisessä Euroopassa niin oltiin helisemässä sen mukaan, että miten elintarviketuotanto kehittyy. Tämä on niin kuin mielenkiintoinen juttu, että muistatte varmaan, että mennään joku 5 vuotta taaksepäin, niin meillähän puhuttiin lähinnä maatalouden ylituotannosta ja siitä, miten sen kanssa niin kuin toimitaan. Nyt se ääni on kyllä muuttunut kellossa, eli puhutaan ruokaturvasta, joka tosiaan tarkoittaa sitä, että miten meillä niin kuin jatkossa Euroopankin tasolla, puhumattakaan sitten tietysti jostakin kehittyvistä maista, niin pystytään turvaamaan se, että meillä on riittävästi ruokaa. Ruokaa. Tämä on siinä mielessä niin kuin mielenkiintoinen, että vähän analoginen tähän meidän tulvatilanteeseen, että normaali tilanteessa pitäisi pystyä varautumaan tähän, ja tähän tarkoittaa kaupallisten toimijoiden osalta sitä, että meillä täytyy olla niin kuin sitä normaali käyttöä niin, että sen kaupallisen toimijan kannattaa investoida siihen tuotantokapasiteettiin ja nostaa sitä. Krista toi hyvin sen esille tämän lihapuolen osalta, että kun kunta on tehnyt päätöksiä ja hankintasopimuksia, niin silloin yrittäjän kannattaa investoida ja silloin meillä on sitä tuotantokapasiteettia.
Eli täytyy olla normaali tilanteessa sitä tuotantokapasiteettia niin, että sitten jos meillä on tämmöinen kriisitilanne, niin meillä on sitä olemassa. Se on vähän niin kuin nyt puhutaan tällä Rovaniemellä tulvasta, että pelastusjohtaja on vähän huolissa, että ihmiset ei nyt sitten kuitenkaan suojaa niitä talojaan, koska siinä vaiheessa, kun se kriisi on päällä ja vedet tulee sisään, niin siinä vaiheessa se suojaaminen ei auta enää. Eli jos meillä ei ole sitä elintarviketuotannon kapasiteettia siellä, niin siinä vaiheessa, kun sitä hirveästi tarvitaan, niin sen pystyyn laittaminen ei tapahdu aivan kädenkäänteessä. Eli tämä on kanssa hyvä muistaa yhtenä juttuna, että suosimalla paikallista tuotantoa me myös edistetään ruokaturvan kehittymistä. No se, että meillä on yhteistyö ihan hyvin alkanut, niin kuin Krista sanoo, mutta kyllä me joudutaan tätä yhteistyötä ja tiedotusta kehittämään edelleen. Tämä nyt on semmoinen ikuisuusasia, että ikinä ei voida olla täysin varmoja, että kaikki tietää ja asia menee läpi. Eli kyllä tuo case Sodankylä on minusta hyvää esimerkkiä. Krista esittelikin tuossa tätä ohjekirjaa, konkreettista ohjekirjaa, nimenomaan semmoista, että saadaan tämmöistä käytännönläheistä juttua joka sitten toimii. Nämä strategiat ja muut, niin ne on hyviä raameja ja ne tarvitaan, koska ne on tavallaan sen poliittisen päätöksenteon pohjana, mutta sitten kun mennään sinne käytäntöön, niin tarvitaan konkreettisia juttuja. Ja toki se, että miten näitä meidän EU-rahoja ja muita rahoja käytetään, niin tämmöinen päällekkäisen työn välttäminen. Sitten semmoisena niin kuin omana juttuna on se, että vaikka me toimitaan täällä Lapissa, niin vaikkapa tuo aito ja makuja, niin kyllä me tarvitaan maakuntarajat ylittävää kansallista yhteistyötä. Eihän yritykset esimerkiksi, niin niillä ei ole sillä tavalla merkitystä sillä maakuntarajalla. Asiakkaat on siellä, missä on, ja tuotanto tapahtuu siellä, missä se tapahtuu. Ja ihan hyvänä esimerkkinä tässä jälleen kerran se Sodankylä, jota tässä nyt niin kuin nostetaan, niin siellä on tämä Sodankylän kunnan ja Pudasjärven välinen yhteistyö, eikä siinä nyt käsittääkseni hirveän isoja ongelmia ole ollut, vaikka on menty Pohjois-Pohjanmaan puolelle. No semmoinen, jonka ihan tavallaan tämän keskustelun ulkopuolelta, niin haluan myös nostaa sen, että Lappihan on lähtökohtaisesti hyvin kansainvälinen maakunta. Me olemme ainoa maakunta Suomessa, jolla on maaraja Ruotsiin, Norjaan ja Venäjälle. Ja EU:n sisällä varsinkin niin tämä yhteistyö Ruotsin kanssa normaalioloissa, sanotaan nyt näin, niin senhän pitäisi olla kohtuullisen niin kuin helppoa. Norjan kanssa pikkusen vaikeampaa, koska Norja ei ole EU:ssa ja Venäjän osalta siellä on sitten niin kuin omia haasteita. Mutta kaikkien kanssa pitäisi pystyä niin kuin tekemään tämmöistä KV-yhteistyötä. Hankkeita hakemaan niitä parhaita toimintamalleja ja miettimään mitä yhteistä meillä voisi olla. Se voi koskea myös raaka-ainehankintaa ja muuta. Ja ehkä semmoisena spesiaalialueena, vaikka tämä kotikestäviä hankintoja toimiikin niin kuin Itä-Lapin puolella pilottialueena, kun mennään tuonne Länsi-Kairaan, niin kyllähän siellä on yhteisiä työkäyntialueita, yhteisiä muutenkin yritysten välisiä toiminta-alueita, kun mennään tuonne Torniojoki-laaksoon. Itse olen vähän käyttänyt semmoista ehkä kulunuttakin monet, jotka on minua ehkä kuullut aikaisemmin kuluttaa samaan, mutta että tavallaan siellä on vähän hassua ajatella, että jos sä Ylitorniolla tai Pellossa heität kiven joen yli, niin se perunapelto, joka on Ruotsin puolella, ei ole siis tiettyjen määritelmien mukaan lähiruokaa. Matkaa saattaa olla muutama 100 metriä. Mutta sitten meille kerrotaan, että Ahvenanmaalla, niin sinänsä ihan hyvä. Ei tarkoita, että Ahvenanmaalla sitä ruokaa pitäisi käyttää, mutta että Ahvenanmaalla ne peruna, joka tulee sitten sieltä 700-800 kilometrin päästä
päästä, niin se sitten on sitä lähiruokaa. Eli sekä maakuntarajat että ja tietyissä tapauksissa niin tämmöiset valtakunnalliset rajat, niin musta me ei saatais nyt niin kuin hirttäytyä niihin. Yksi asia, joka liittyy nyt sitten tähän esimerkiksi Ruotsi-yhteistyöhön, niin kun näitä työkaluja kehitetään, niin musta jossain vaiheessa voitaisiin miettiä, että tehdäänkö sitten yhteistyötä suoraan ruotsalaisten kanssa. Maaseuturahoituksessahan on tämmöisiä KV-paloja myös olemassa. Vai tehdäänkö esimerkiksi ruotsinkielisen Pohjanmaa, jossa on mielenkiintoisia esimerkiksi verkkokauppajärjestelmiä ja muita, heidän kanssa yhteistyötä niin, että näistä tietystä järjestelmistä saataisiin kieliversiot. Ainakin nyt se ruotsin kieli, joka nyt on tietysti meillä se toinen kotimainen kieli, jolla sitten tätä yhteistoimintaa pystyttäisiin levittämään tuonne Ruotsin puolelle, miettiä heidän kanssa. Heillä on ihan samat haasteet kuin meilläkin, harvaan asuttu pohjoinen ja pieniä tuottajia ja niin edelleen. Eli sen tiedän, että siellä Ruotsin puolella, kun on tämmöisiä matkailuyrityksiä, niin siellä ollaan oltu hyvin kiinnostuneita suomalaisesta lähiruuasta, niin siltä osin, kun he ei sitä saa itse, vaikkapa hunajan tai jonkun muun tuotteen osalta. Mutta silleen, voit laittaa sen viimeisenkin dian siinä, niin tässä nyt on Lapin AMK tämmöisiä sloukaneita, mutta minä kiitän kärsivällisestä kuuntelusta ja lopettelen tähän näin. Kiitoksia. No niin, kiitos Petri. Seuraavaksi meillä on meidän erikoisvieras webinaarissamme maa- ja metsätalousministeriöstä erityisasiantuntija Auli Väänänen. Joo, hyvää aamupäivää vaan kaikille. Katsotaan, miten tämä jako onnistuu täältä Espoosta käsin. Ja kiitos tosiaan kutsusta tulla mukaan. Tämä on ollut todella mielenkiintoinen aamupäivä, todella hyviä esityksiä. Ja musta tuntuu, että tässä on jo kaikilla pajatso tyhjennetty, että katsotaan, saanko jotain teille vielä lisättyä tähän aamupäivän antiin. Katsotaan. Löytyykö täältä nyt jotain sellaista, mitä ajattelin teille näyttää. Pieni hetki vielä. Meillä on täällä ministeriössä sellainen tilanne, että me ei saada varsinaisesti teille, tai me saadaan ladata Teamsia käyttöön, jolloin mä joudun kanssa niin kuin verkon kautta operoimaan, mutta nyt mulla on tässä tämä esitys, mä oon vähän tehnyt tähän muutoksia, että mieluummin yritän ottaa täältä tämän, jos tämä vaan nyt onnistuu. Tässä nämä nyt olisi hollilla, mutta tässä ei vielä ole ihan se oikea. Kotellaan uudemman kerran vielä. Nyt jostain syystä löydän mun PowerPoint-ohjelmaa täällä. Näin on kyllä muut kivasti. Ja sitten taas mä mietin, että jos mä alan niin kuin verkkosivulta jakamaan tai tuolta Chromen välilehdeltä, niin se ei välttämättä ole hyvä.
katsotaan, että kokeilen tuota näytön jakamista vielä, niin jos ei se onnistu, niin otetaan sitten se versio, minkä lähetin tuossa aamulla. Ihan pieni hetki. Joo, me ollaan vielä täällä ministeriössä, niin ollaan Skypein käyttäjiä ja se tekee sen vähän haastavaksi, että me ei saada ladata näitä muita, kun ei ole tarpeeksi tietoturvallisia. Me voidaan osallistua kokoukseen, mutta nyt näkyy. Joo, katsotaan, jos se, mä menen nyt itse sinne. Elikkä katsotaan, nyt mulla on tää niin monta versioa auki, että vaihtuuko nyt dia, että vaihdanko mä oikeeta? Ei se kyllä nyt vaihdu. Nyt vaihtuuko teillä dia? Mietin, että onko mulla kyllä kaksi versiota. Vaihtuu. Hyvä. Yes. Elikkä tosiaan olen Auli Väänänen ja tulen maa- ja metsätalousministeriön ruokaosastolta ja vastuualueellani on elintärkeä ruokapalveluhankinnat ja Matti Tulerataan tälle ehkä leikkimisesti hankintalähettilääksi. Eli olen 1,5 vuotta toiminut tässä tehtävässä ja tavoitteena siis edistää tätä vastuullisuutta kestävyyttä meidän julkisissa elintärkeä ruokapalveluhankinnoissa. Ja tosiaan työ jatkuu tällä hallituskaudella. Pyritään järjestämään jotain seminaaria, koulutustilaisuuksia ja sitten olen jonkun verran kierrellyt maakunnissa pohjoisin paikka, missä olen piipahtanut toistaiseksi, on ollut Oulu ja erittäin iloinen olin, kun kutsuitte mukaan tähän teidän seminaariin, niin oli hienoa kuulla, mitä kaikkea siellä Lapissa on meneillään ja toivottavasti mä voin jotain tuoda tähän aamupäivään vielä lisäantia, kertoa vähän sitten sieltä tältä pääkaupunkiseudun vinkkelistä ja ministeriön vinkkelistä asioista. Tosiaan niin vastuullisuutta, kestävyyttä pyritään edistämään hankinnoissa ja tämä tapahtuu sitten yhteistyössä, mitä meillä on hallitusohjelman mukaisia myös ilmastoruoka- ja kotimaisen kalan edistämisohjelma käynnissä ja sitten meillä on luomu- ja lähiruokaohjelmat, jotka ovat jo pidempään meneillään. Ja tässä ekana vähän käy vastuullisuutta läpi hankinnoissa, elintärkehankinnoissa yleisemmin ja sitten mennään, sukelletaan siihen, vielä siihen lähiruokaan. Vähän tuosta, katsotaan, toimiiko tämä mun sivuvaihto tässä, mitä mä äsken sain sen toimimaan. No niin, pikkasen ekana vastuullisuudesta arvoista. Mä oon nyt puhuttu paljon näissä aikaisemmissa esityksissä vähän siitä, että mitä meitä velvoitetaan tekemään ja mitä pitäisi tehdä. Mutta kyllä se on myös ihan asiakas yksilökin, joka arvostaa sitä vastuullisuutta, kotimaisuutta, paikallisuutta. Eli tässä on nyt kahden kyselyn tuloksia, mitä Espoo Catering on kuullut asiakkailtaan, mitä he arvostaa ruuassa, ja sitten on, mitä taas kuluttajille tänne vastuullisuus elintarvikkeessa merkitsee, niin kyllä siellä nousee tämä eläinten hyvinvointi, ympäristöasiat, ja paikallisuus on jo kolmantena vahvana tekijänä. Eli myös meille kuluttajille ja meidän kuntalaisille, niin nämä on merkityksekkäitä asioita. Ja jos suomalaisilta kysytään, että pitääkö vastuullisuutta tärkeänä julkisissa hankinnoissa, niin kyllähän se on. Eli vähintäänkin siellä julkisella rahalla toivotaan vastuullisia hankintoja tehtävää. Ja tosiaan Suomihan on sitoutunut näihin YK:n Agenda 2030 tavoitteisiin. Ja jos näitä katselee, näitä sitoumuksen tavoitteita, niin kyllä se, että ruokalautanen on monen kirjattu jo ihan sellaisenaan. Ja välillisesti ruokahan tuo työtä ja vaikuttaa sitten paikallisyhteistöjen ja yhteisöjen ja yhdyskuntien kestävyyteen ja toimivuuteen. Eli tämä ruoka on hyvin keskeinen sessä roolissa, kun tarkastellaan kestävyystavoitteita.
Ja meillähän on vuodelta 2017 tämä Ruoka 2030-selonteko vastuullisesta kestävästä ruoasta, ja visiona on, että suomalaiset kuluttajat syövät kestävästi eettisesti tuotettua kotimaista maukasta, terveellistä ja turvallista ruokaa. Ja jos ajatellaan paikallista ruokaa, niin mikä, se jos mikä, niin on sitä. No, tässä oli aikaisemmin aamupäivällä hallitusohjelmasta otteita ympäristönäkökulmasta, mutta tähän on koottu nyt ehkä tämmöisiin ruokahankintaan, julkiseen hankintaan ruoan näkökulmasta, niin mitä hallitusohjelmasta löytyy. Ja tosiaan niin tällä kertaa hallitusohjelmassa on ehkä enemmän kuin koskaan julkisia hankintoja ja ruokaa koskevia kirjauksia. Eli nähdään, että julkisilla hankinnoilla on todella kestävä rooli ruokajärjestelmän kestävyyden parantamisessa. Ja toivotaan, että tässä entistä vahvemmin julkisissa hankinnoissa keskityttäisiin suosimaan kotimaista lähi- ja luomutuotantoa, ja toisaalta sitten lisättäisiin kotimaisen kalan ja kasvipainotteisen ruoan osuutta, mikä tietysti vaikuttaa myös positiivisesti hiilijalanjälkeen. Myös kotimaisen luomutuotannon ja luomutuotteiden käyttöä toivotaan lisättävän, ja tätä luomutuotteiden saatavuutta pyritään kehittämään, ja sitten meillä on kunnianhimoiset haasteet ruokahävikin pienentämiseksi. Eli vuoteen 2030 mennessä olisi tavoite puolittaa se, ja tämähän on niin kuin iso asia ja tosi merkittävä asia, että se on sitten viivalle selkeää säästöä ja tietysti ympäristön kannalta ihan kestämätöntä, että ruoka menee haskuuseen jopa 20%. Sitten meillä on ruokaohjelma laadinta menossa meillä ministeriössä, ja yritetään saada käsitystä siitä, että miten ymmärrystä lisätä siihen tavallaan siihen ruoan tuotannossa siihen hiilijäljen merkitykseen ja minkälainen olisi tämmöinen ehkä ilmastoystävällisempi tapa tuottaa ruokaa, ja kuinka me saataisiin sitten pienentyä myös tämän meidän nautitun ruoan ilmastojalanjälkeä, ja toisaalta myös muutenkin lisätä kestävyyttä. Me pyritään näkemään myös tämän sellaisena niin kuin kestävän ruoan ohjelmana, ja yritetään katsoa sitä myös vähän laajemmin kuin pelkästään ilmastovinkkelistä. Tähän liittyen täytyy todeta, että meillä oli hieno keskustelu, tämmöinen erätaukodialogikeskustelu viime viikolla etänä Kemijärvellä. Osallistuin itse siihen, niin yritetään saada niin kuin myös kuvaa siitä, että miten suomalaiset ajattelee ja valitsee sitä ruokaa ja mitä kestävä ruoka merkitsee heille ja mitkä ehkä on ne haasteet siinä. Sitten julkista aterioista ruokahankinnoista, niin kyse on ihan isoista rahoista, eli Suomessa tarjotaan vuodessa 320 miljoonaa annosta julkisia aterioita, ja se on rahassa 350 miljoonaa euroa. Ja kuten me tiedetään, niin hankintalaki ohjaa näitä, ja meidän täytyy kilpailuttaa isommat hankinnat, pienhankinnat. Pienhankintoja voidaan sitten tehdä ohi hankintalain. Ja tämä kotimaisuus paikallisuus on siinä mielessä haastava, jos sitä haluttaisiin niin kuin hankkia, niin se ei käy hankintakriteeriksi suoraan, eli siinä täytyy osata ne laatu- ja vastuuskriteerit, tuntee ne tuotteet, mitä halutaan hankkia, jotta saadaan sitä, mitä halutaan. No, miten siis valtiovalta voi sitten tähän vaikuttaa, niin me voidaan ohjeistaa julkisia hankintoja suosituksilla, periaatepäätöksillä, ja teille ehkä onkin tuttu tämä vuoden 2016 periaatepäätös, valtioneuvoston periaatepäätös vastuullisista energia- ja ruokapalveluhankinnoista. Ja tähän niin kuin tähän tavallaan tämmöinen niin kuin ohjeistus kunnille valtion elintarkehankintoja se velvoittaa, mutta toki toivotaan, että myös kunnat ottaa nämä vastuuskysymykset huomioon tämän valtioneuvoston periaatepäätöksen hengessä. Ja tämän pohjalta laadittiin vuonna 2017 tämä opas vastuullisiin elintarkehankintoihin. On ehkä teille tuttu. Tätä opasta ollaan nyt päivittämässä parhaillaan Motivan toimesta, ja tässä on tehty nyt käyttäjäkyselyä sekä ruokapalveluille että hankinta-asiantuntijoille että myös elintarkeen tarjoajille, ja näitä kriteereitä pyritään tarkentamaan ja parantamaan ja tosiaan laajentamaan niitä myös kattamaan paremmin sellaisia tuoteryhmiä, johon ne ei ole vielä niin käyttökelpoisia, eli parhaimmillaan kriteerit ovat ehkä lihatuotteiden hankinnassa, maitotuotteiden hankinnassa, ja niitä käyttämällä niin monissa kunnissa on kotimaisen lihan osuus lisääntynyt, eli siellä on vastuuskriteereitä, mitkä huomioivat meidän kotimaisen tuotannon laadun ja
ehkä EU-mittakaavassakin niin silleen paremman laadun, niin mitä esimerkiksi ruotsalainen liha täyttää ja myös suomalainen liha, mutta sitten taas Keski-Eurooppaan, niin se antibioottien käyttö on huomattavasti yleisempää ja salmonella, tuotanto ei ole salmonella vapaata niin kuin Suomessa. Ja tosiaan tässä oppaassa, kun tämä päivitetään, niin pyritään myös saamaan paremmin tähän niin kuin tämmöisiä keinoja, kuinka seurata sitä hankintaa ja todentamiskeinoja pyritään myös parantamaan, että ihan mitä jälkeen laittaa kriteereitä hankinnalle, jos me ei pysty todentamaan, että tämä tuote oikeasti täyttää, niin siitä pyritään kehittämään myös. No sitten vielä tuosta vähän vastuullisesta kestävästä ruoasta, eli mitä asioita siinä niin kuin on tai tämmöisiä kokonaisuuksia, että tästä ruoan alkuperän tunnettavuus on sellainen iso asia ja paikallinen kotimainen ruoka hyvin täyttää, niin aika paljon nykypäivänä on erilaisia väärinnyksiä, elintarvikehuijauksia paljastuu maailmalta, että vähemmän onneksi Suomessa. Sitten nämä ympäristövaikutukset, tietysti ilmasto, vesi, vaikutus, luonnon monimuotoisuuden vaikutukset, niin näihin pyritään vaikuttamaan. Ja olisi hyvä ottaa huomioon. Sitten tietysti elintarviketurvallisuus, se on meillä Suomessa varsin hyvällä tasolla, mutta ei ole itsestäänselvyys. Sitten on tämä eläinten terveyshyvinvointi, sitten nämä sosiaaliset vaikutukset, työolot, ihmisoikeudet, tuotteen sama korvaus työstä. Ja sitten on ravitsemusterveysvaikutukset ja enemmän ravitsemussuositusten kautta tulevat. Sitten vähän mennään tähän paikalliseen ruokaan. Meillähän on ollut ministeriössä vuodesta 2013 käydessä lähiruokaohjelma. Ja tätä ohjelmaa ollaan parhaillaan päivittämässä. Ja tässä on lähiruokaohjelman tavoitteita, joita on pikkasen vielä terävöitetty. Eli pyritään vaikuttamaan siihen, että meillä lähiruokatuotanto monipuolistuisi ja sitä kysyntää. Tästä kysyntää vastaavaksi ja jalostusasteen nostaminen, mikä on tässäkin tullut tämän aamun esityksissä hyvin esille, niin sitä pyritään nostamaan ja olla mukana erilaisissa hankkeissa ja pyritään jos meillä on hankehakuja, niin miettimään myös, miten me voitaisiin tukea paremmin tätä lähiruun asemaa Suomessa. Ja tosiaan niin yhtenä osana tässä on tämä lähiruuan osuuden kasvattaminen julkisissa hankinnoissa parantamalla hankintaosaamista ja laadullisia kriteereitä. Tätä työtä pääsen itse teen. Meillä lähiruokaohjelmaa muuten vetää Kirsi Viljana, joka onkin ehkä teille osalle tuttu, mutta nämä julkiset hankinnat on enemmän omalla kontollani. Ja tässä on sitten näitä vielä palkaisen ruoan, mitä on tullut tänään hyvin esille, niin näitä vahvuuksia ja positiivisia vaikutuksia. Eli meille ei ole epäselvää ruoan alkuperästä, jäljitettävyydestä, ruokan tuoretta, voidaan hyödyntää hyvin sitä sesonginmukaisuutta. Ja kun edistetään sitä oman alueen raaka-aineen käyttöä, niin on sillä mieletön vaikutus siihen alueen työllisyyteen, talouteen ja sitten toisaalta se oman alueen ruokakulttuurin edistämiseen. Ja tietysti lyhyillä kuljetusmatkoilla niin saadaan sitä ekologista kestävyyttä ja muuten sitten ajatellaan sosiaalista vastuullisuutta tulee sitä kautta, että työllistetään alueella. Ja tämä huoltovarmuusnäkökulma on varmaan kaikille tullut nyt tutuksi tämän koronakriisin myötä. Eli kyllä niin täällä on iso merkitys varmaan varsinkin teillä siellä Lapissa, että sieltä myös sieltä omalta alueelta löytyisi niitä sopivia elintarvikkeita ja tuotteita käyttöön entistä enemmän. Kuljetusmatkat jo täältä Etelä-Suomesta on paljon pidemmät, ja sitten jos rajat menee kiinni jostain syystä tai sama kuin tämä niin kuin pelkästään korona, vaan, ja osittain katsotaan, että koronaviruskin voi olla osittain, niin kuin tämä ilmastonmuutos voi voimistaa sitä, mutta sitten jos nämä niin kuin tuotanto-olosuhteet heikkenee maissa, missä on totettu tuomaan tuotteita, niin entistä tärkeämpää olisi, että me pystyttäisiin tuottamaan Suomessa suurempi osa myös kasvikunnan tuotteista, mitä me tänä päivänä tuotetaan. Lihan kohdalla meillä on hyvä omavaraisuus maitotuotteiden kohdalla, mutta myös, että meillä olisi enemmän kasvikunnan tuotteita ja kalaa käytössä omasta maasta. Sitten lähiruoan hankinta on hyviä oppaita. Tuossa, mitä aikaisemmin kerroin tuosta oppaasta vastuullisiin elintarvikehankintoihin, niin siinä ei ole
niitä kriteereitä laadittu ehkä niin lähiruuan hankinta niin kuin lähtöisesti, koska meillä on erikseen siihen oma opas tai parikin opasta, missä on liikittäiset eli ekosentrien laatimat oppaat, muutaman vuoden vanhat, mutta edelleen käyttökelpoisia, ja siellä on myös luomuhankinnasta kerrottu hyviä esimerkkejä, eli tuota, jos tarvitsee tietoa, niin näistä kyllä löytyy. Ja tässä on ihan vain jotain yksinkertaisia esimerkkejä, että mitä asioita voi niin kuin kiinnittää huomiota esimerkiksi lähiruohankinnassa. Eli tietysti tärkeää, että tunnetaan ne tuotteet, mitä omalta alueelta löytyy, se markkinavuoropuhelu ja yhteistyö oman alueen tuottajien kanssa ja yritysten kanssa. Eli sitten voidaan niin kuin tavallaan poimia jo niiden tuotteiden vahvuuksia sitten hankintakriteereiksi. Sitten ajattelin käydä läpi pikkasen tästä Ruralia-instituutin viime vuonna tekemään tämmöistä tutkimusta, eli me rahoitettiin tämä ministeriöstä. Eli tuota, he on 2013 tehnyt selvityksen lähiruuan käytöstä julkisissa keittiöissä, ja viime vuonna se uusittiin, eli saatiin vähän tuota viiden vuoden perspektiivi siihen, että miten lähiruuan käyttö eri maakunnista, niin kuin maakuntatasolla on tämä tarkastelu, niin miten se on muuttunut. Ja tuota, tutkimuksessa kysyttiin myös kotimaisen ruoan käyttöä ja tuota, luomun käyttöä ja sitten vähän kehittämiskohteita ja muita ajatuksia ruokapalveluita, jotka on tähän vastannut. Kotimaisuusaste on kyselyn mukaan noussut julkisissa keittiöissä. Lähiruoaosuus on pysynyt jokseenkin samana. Se on tällä hetkellä valtakunnallisesti noin 16%. Ja tässä oli isoja eroja maakuntien välillä, että lähiruokaa käyttävät eniten satakuntalaiset ja eteläpohjanmaalaiset, mutta se on ehkä sinänsä aika ymmärrettävää. Heillä on siellä valtavasti tarjontaa, mutta on myös tehty työtä varsinkin satakunnan alueella. Yleisimpiä paikallisia tuotteita on leivät ja leipomon tuotteet, kasvikset, marjat, mutta myös lihamaitotuotteita käytetään omasta maakunnasta. Ja kehittämiskohteita, joka tässä tutkimuksessa nousi esille, oli näitä tuotteiden jalostusaste. Se ei välttämättä aina ole sitä, mitä ruokapalvelu tarvitsee. Sitten nämä tuotevalikoimat, aina ei löydy semmoisia sopivia tuotteita tuotevalikoimasta. Esimerkiksi sämpylä voi olla vaikka liian iso, ajatellaan päiväkotilapsia. Sitten pakkauskoot voi olla liian pieniä ruokapalvelutarjontaan. Ja tosiaan volyymiä toivottiin kasvatettavan, ja että se toimii sitä toimitusvarmuutta, että jos sitä tuotetta ei riitä ruokapalvelun mittakaavassa tai siinä on toimituksessa epävarmuutta, niin se voi olla sitten hylkäämisen este tai ei voida tehdä tuota sopimusta. Ja sitten logistiikka on se, mitä tänäänkin on puhuttu paljon, että se on haaste, että se yhteistyön merkitys on ihan valtava ja että miten sitä pystytään sitä logistiikkaa kehittämään, niin tosi hienoa, että teillä on siihen hankkeita ja osaamista. Sitten Lähiruoka Lapissa samaisesta tutkimuksesta, niin tässä vähän Lapin tilannetta, niin lähiruokaa hankinnoitaan suuremmiksi tuotteiksi, mainitaan noin leipomotuotteet teillä, sitten perunat, vihannekset, marjat, ja uusina on tullut kala ja poronliha, mikä on tosi hienoa. Tässä kuvassa näkee, niin vihreällä on noin tuota, lähiruoka Lapin läänistä, niin hankittava lähiruoka merkitty, ja sitten sininen on muualta Suomesta, ja sitten noin oranssinkeltaiset on sitten ulkomailta tulevat tuotteet, ja näkee vähän, missä tuoteryhmissä eniten on tuontia, ja missä sitten ollaan enemmän omavaraisia. Ja pikkasen on myös lähiruokaostot lisääntyneet viidessä vuodessa, toisaalta joissain tuoteryhmissä ne oli vähentynyt, ilmeisesti jotain kasviksia ei enää saatukaan, että siinä oli ollut pientä vähenemistä. Ja syitä, mitä oli tässä pohdittu, että kasvulle oli tämä yhteistyön paraneminen lähiruokatuottajien kanssa ja kilpailutuksen lähiruokavalinnat. Ja ehkä tämmöinen, teillä on sellainen hyvä positiivinen suhtautuminen lähiruokaan, mikä on tämän aamupäivänkin kuluessa välittynyt ja että poliittiset päätökset on myös suosinut lähiruokaa. Ja tämä ilmastonmuutostietoisuus on myös yksi, mikä katsotaan, että on vaikuttanut. Ja kotimaisuusaste teillä on hienosti myös noussut tuotteissa, että kyllä sekin tuo sitä tota, huoltovarmuutta. Kotimaista kuitenkin todennäköisemmin kriisitilanteessakin saadaan varmemmin elintarvikkeita tuotua. No sitten vielä vähän lisää, eli mitkä on niin kuin näitä tärkeimpiä ominaisuuksia näissä elintarvikehankinnoissa, mikä nousi esille, oli tämä ruoan hyvä maku, terveellisyys, turvallisuus ja raaka-aineen helppo jäljitettävyys. Ja tuosta terveellisyydestä mä totesin sen, että tosiaan me tehdään julkisia hankintoja, vaikka valitaan sitä ruokaa
kouluihin, päiväkoteihin, tai olipa sitten vaikka vanhusten huoltoon, vanhusten lautaselle, niin välillä lähiruokatuotteissa niin tulee, ja tässäkin tuli esille teidän ruokapalveluiden vastauksessa se, että ei välttämättä löydy sopivaa tuotetta, mikä täyttää niin kuin ravitsemussuositukset. Eli siinä, kun hakitaan julkisen puolen, niin olisi tärkeää, että se suolapitoisuus, rasvapitoisuus, kuitupitoisuus olisi oikealla kohdalla. Ja tämä on tietysti vaatii just sitä vuoropuhelua ja sitä, että yrittäjä kuulee, että minkälaisia tuotteita ruokapalvelu haluaa, minkälainen tuote olisi sellainen, mikä kävisi siellä lautaselle. Sitten hankintalain noudattaminen, niin kyllä se on, te koette sen tärkeäksi, sehän on tärkeää. Eli löytää sitten ne hankintakriteerit ja sellaisiksi, että ne myös on hankintalain mukaisia. Ja tämä logistiikka, se on se iso pullonkaula, jos halutaan lähiruokahankintaa. Että on niin paljon helpompaa hankkia Tukusta se iso kuora, mistä tulee kaikki tavarat ja hoitaa logistiikan, kun et sit saada sitä sieltä pieniltä tuottajilta, että just se yhteistyö siinäkin. Tulevaisuuteen uskotaan, että paikallisen ruoan tarjonta kehittyy ja alkutuottajien määrä kasvaa, mikä on tosi hienoa. Hienoa, että teette työtä sen eteen. Ja sitten tämä kuntien välinen yhteistyö, mikä tuli hienosti tuossa Merjan esityksessä, jota Krista esitti, niin tosiaan tämä niin kuulosti erittäin hyvältä, jos saatte sen käyntiin. Ja tosiaan tämä hankintaosaamisen lisääminen, niin se on tietysti tosi tärkeää, varsinkin kun halutaan lähiruokahankkia. Ja mainostan tästä nyt vielä tätä Ruralia-instituutin 2014 tekemää tätä aikaisempaa tutkimusta, niin siinä on vielä tästä tietoa tästä lähiruokahankintojen aluetaloudellisista vaikutuksista, niin jos kiinnostaa, niin se ei kuitenkaan vielä ihan älyttömän vanha ole, ja periaatteessa asiat ei hirveästi vanhenekaan. No vielä tähän näitä paikallisen ruoan hankintaa, niin kuntastrategia on tässä mainittu. Toki kuntastrategia ei riitä, me tarvitaan myös se hankintastrategia, mikä tuli hienosti tässä aikaisemmin esille. Ja oikeasti se niin kuin jalkauttaminen sinne hankintoihin, että strategia ei vielä pelasta mitään. Ja täytyy kirjata se lähiruoan hankinnan merkitys, ymmärtää sen merkitys. Myös sitten, jos te teette ruokapalvelusopimuksia, niin se lähiruoka täytyy näkyä siellä, jos haluatte sitä hankkia. Tai tavallaan muutkin linjaukset, mitä teillä on hankintoihin liittyen, niin ne on hyvä tuoda sinne ruokapalvelusopimukseen. Silloin se ruokapalvelu tietää, että näihin on niin kuin sitouduttu ja nämä on niitä asioita, mitä halutaan edistää. Ja sitten tietysti seurataan sitä lähiruohankintaosuuden kehitystä ja myös se ymmärrys, että se voi viedä sitten ehkä muutaman euron enemmän siinä ruoan ostovaiheessa, mutta mitä se tuo sitten niitä euroja alueelle. Ja sitten tämä markkinan tunteminen ja seuranta jatkuvasti ja se vuoropuhelu ja se, että yhdessä kehitetään, ehkä kehitetään myös uusia tuotteita, tehdään tämmöistä innovatiivista hankintaa. Ja sitten tosiaan, että se hankinnan voi jakaa osiin, eli nähdään se vaiva, että voidaan sitten erikseen hankkia niitä tuotteita, jotka sieltä omalta alueelta löytyy. Tässä on vielä näitä hankintaväyliä, nämä on ehkä suurissa teille tutkijoita, eli voidaan tehdä se pienhankintaa suoraan tuottajalta Pientukusta, tai sitten voidaan Tukun kautta ehkä hankintasopimuksen ohessa saada niitä tuotteita omalta alueelta myös, ja sitten tuo hankintan jakaminen osiin. Sitten on tämmöinen dynaaminen hankintajärjestelmä, mikä ei ole vielä kovin yleisesti käytössä eikä kovin tuttu. Oulu on ottanut tämän Monetran kautta käyttöön ja sitä kautta se on ehkä myös siellä osassa teidän kunnissa. En tiedä, onko se nyt tämä dynaaminen hankintajärjestelmä pelkästään Oulussa vai onko se sitten myös tässä, kun teillä on se isompi rengas siinä. Mutta tätä kautta niin on tarkoitus saada, että tämä on kerätty niin alueen pientuottajien tuotteita tähän hankintajärjestelmään ja silleen, että nämä on, kaikki, on sitten ruokapalvelun käytettävissä, eli mitä tuotteita sieltä löytyy sitten siitä järjestelmästä, niin he voi sitten sieltä näitä pientuottajien tuotteita tilata. Mutta sitten meillä on tulossa, mainostankin tuossa lopussa, niin vielä tuonne kuntamarkkinoille ensi syyskuussa esitys, että Oululaiset kertoo, miten he on tämän tehnyt ja miten se on palvelu heitä nyt, se on helmikuussa otettu käyttöön, että tietysti ei vielä kovin pitkää kokemusta. No tähän vielä koottuna aika lailla on tullutkin nämä asiat lähiruoan haasteista ruokapalvelussa. Eli näähän täytyy sitten vaan selittää, jos hinta on kalliimpi tai
jos tämä niin kuin tuotteen jalostusaste pakkauskoko, niin teillä oli siihen hyviä ratkaisuja, mutta täytyy vaan niin kuin miettiä, käydä läpi, että miten se tota taklataan. Ja kyllä tässä kuitenkin niin kuin, tästä tosi tärkeänä on edelleen se markkinavuoropuhelu, eli tuossa kun Pohjois-Karjalassa on kehitetty nyt paljon tätä lähiruoan käyttöä ja heillä on siihen vahva tahtotila, niin he totesivat vaan siinä, että sitä on vaikea pyytää, mitä ei tiedä olevan olemassa edes. Että vaikka kuvittelee tuntevansa alueen tuottajat, niin välttämättä kuitenkaan ne ei ole kaikki tuotteet niin tuttuja. Ja sitten mitä siellä ehkä uutta potentiaalia olisi, kun kertoisi, että on kiinnostavaa. Tavisikö ääni muiltakin? Ei ole hävinnyt ääni. No hyvä, jos ei ole hävinnyt, me ei ole kauhistunut, että mitähän nyt on tapahtunut. No niin, hei, tässä vielä muutama loppuun. Esimerkiksi idea, mä en tiedä, onko teillä käytössä tämmöisiä niin kuin lähiruokapäiviä. Tämä on nyt ennen tuolta Satakunnasta, eli heillä on tämmöinen Suomi syö Satakunnasta hanke, ja he on järjestänyt tämmöisiä lähiruokapäiviä ajatuksella, että silloin tarjotaan paljon sitä paikallista ruokaa. Eli sillä tehdään tunnetuksi sitä oman alueen tuotantoa, tuottajia, ja siihen yhdistää sitten vielä viestintää mahdollisia ohjeistapahtumia. Tätä on myös tuon Raaseporissa ollut ja on taas tarkoitus aktivoida. Että tämän tyyppistä olen miettinyt jopa itse, että pitäisikö meidän saada ihan joku tämmöinen valtakunnallinen lähiruokapäivä, jossa sitten tarjottaisiin eri maakuntien lähiruokaa. Sitten tuosta innovatiivisesta lähituotteen hankinnasta, niin mainos, ensi viikolla järjestetään maaseudun hankinnat MAHVA-hankkeessa webinaari aiheesta 4.6. Eli siellä kuullaan tämän Pohjois-Karjalan Polkka Oy:n tästä tämmöisestä innovatiivisesta lähiruokahankinnasta, eli kun he halusivat lisätä lähiruoan käyttöä alueella, omalla alueella ja saada lisää lähiruokatuotteita valikoimansa, niin huomasivat, että niitä tuotteita ei välttämättä aina löydy niin paljon kuin haluaisi ostaa, ja he miettivät, että voisiko he niin kuin kehittää jotain innovatiivista tämmöistä kappaletuotetta tai niin alueen raaka-aineista jonkun paikallisen yrittäjän tekemänä, ja järjestisivät tämmöisen innovatiivisen hankinta kilpailuun, eli se lähti markkinavuoropuhelusta ja sitten kartoitettiin ne kumppanit, jotka pystyisivät tarjoamaan, ja sitten siinä valikoitui, siellä oli kolme semmoista, niin kuin, tai tarjouksia tuli useampi, kolme valikoitu jatkoon, ja sitten tämä selkeä voittaja sieltä sitten valikoitui, he saisivat tämmöisen seitan, tämmöisen kasvismurekkeen tällä, ja se on heillä nyt tuotannossa, mutta tämä on tunnin webinaari, jota jos ehditte, niin ilmoittautukoon aika ihmeessä kuuntelemassa. Siitä voi saada jotain ajatusta, mitä te voisitte tehdä teidän omista tuotteista ja miten niin kuin ehkä sitten yhteistyössä kehittää yrittäjien kanssa niin kuin uuden tuotteen. Sitten meillä on tulossa tosiaan, kerroinkin tuosta Oulun dynaamisesta hankintajärjestelmästä, niin meillä on tulossa tuonne kuntamarkkinoille maa-metsätalousministeriöllä, niin seminaaria. Nythän selvisi tuossa viime viikolla, että kuntamarkkinat ovatkin tänä vuonna sitten verkossa. Eli ei mennä kuntatalolle Helsinkiin. Ja meillä on sitten tosiaan etäseminaari lähiruokahankinnoista, niin yksi esitys tulee olemaan ainakin tämä Oulun hankintajärjestelmästä. Sitten tulee tarkempaa infoa sitten, nyt kun saadaan sovittua Kuntaliiton kanssa, että miten tämä etenee. Jahas, eikö tämä mennä näyttää mun viimeisiä dioja? No niin, nyt taas toimii. Ihan nopeasti näytän, täällä on ollut paljon puhetta tästä tänä aamuna myös tästä niin kuin kestävästä ruoasta ja myös tästä ympäristövaikutuksista, niin tämä on meidän visio meidän ilmastoruokaohjelmasta tulevaisuuden ruokajärjestelmästä. Eli me syödään vähemmän kestävästi tuotettua lihaa ja maitotuotteita ehkä jatkossa, mutta enemmän kalaa ja kasvikunnan tuotteita ja sesonkipainotteista ruokaa. Ja sivuvirrat ohjataan tehokkaasti hyödyksi ja vähennetään ruokahävikkiä. Ja toki tuohon niin kuin kestävään lihaan ja maitotuotteisiin totesin, että siinä näkisin, että esimerkiksi riista, mitä siellä teillä on paremmin ehkä tarjolla kuin meillä täällä pääkaupunkiseudulla, niin on varmasti sitä kestävää lihatuotantoa. Ja sitten vielä viimeisimpänä, niin
No, meillä on esimerkiksi videoita tehty viime vuonna vastuullisista elintarvikehankinnoista. Tässä on linkit niihin. Jos kiinnostaa, tässä on eri paikkakunnilta Keski-Suomesta, Pohjois-Karjalasta ja pääkaupunkiseudulta, niin ruokapalvelujen näkemyksiä, hankinnoista hankinta-asiantuntijoiden näkemyksiä, mitä on vastuullinen hankinta, miksi niitä tehdään ja miten niitä hankitaan. Eli tässä on, tässä on ihan kivoja pätkiä. Sitten hankinnoista yleisesti, niin Suomella ollaan tällä hetkellä laatumassa ensimmäistä kansallista hankintastrategiaa, joka tulee nyt syksyllä julkaistaan. Ja nyt tämä meidän aikaisempi valtioneuvoston periaatepäätös näistä vastuullisista elintarvikehankinnoista, joka oli siis vuodelta 2016, niin se tulee tavallaan osaksi nyt tätä kansallista hankintastrategiaa, eli osana ekologisen kestävyyden tahtotilaa tulee olemaan tavoite Suomen julkiset elintärkeä ruokapalveluhankinnat edistävät kestävää ruokahuoltoa, ja hankinnoissa käytetään kestävästi vastuullisesti tuotettuja elintarvikkeita, ja tätä sitten tarkennetaan vielä semmoisella linjauksella, mikä kattaa tätä periaatepäätöksen näitä tavoitteita. Ja jos tämä hankintastrategia kiinnostaa, ja oletan, että kiinnostaa tietysti kaikkia, niin ensi viikolla on tästä tämmöinen etäseminaari, johon kaikki on tervetulleita mukaan kuulolle. Tämä on 2-tuntinen aamupäivällä 3.6. ja suosittelen kyllä ilmoittautumaan lämpimästi, niin kuulee vähän tästä hankintastrategiasta. Ja tähän nyt on vaadittu yhteistyössä valtiovarainministeriön, Kuntaliiton ja kuntien ja hankinta-asiantuntijoiden ja yritysten, jotka tarjoaa niin kuin julkiselle puolelle tuotteita, niin kanssa. Ja ministerit ovat myös mukana, että olen itse ollut tässä työryhmässä, joka on tätä niin laatimassa. Niin tämä on niin kuin hieno juttu, että me saadaan ensimmäinen tämmöinen hankintastrategia, mikä ohjaa sitten hankintoja toisaalta niin taloudellisesti kestävämmiksi, mutta myös tätä kokonaiskestävyyttä pyritään näillä edistämään ja hankintaosaamista ja tätä strategista ajattelua näissä hankinnoissa. Päätän tähän. Kiitoksia. Toivottavasti me saadaan vielä hetki keskustella. Vähän on esitykset venynyt ja en itsekään pystynyt paljon tätä auttamaan tässä, että alkusäädössä meni sen verran aikaa. Mutta mä lopetan tähän. Kiitos paljon. Mika, käydäänkö ensiksi läpi täältä chatista näitä kysymyksiä vai esitetäänkö heti Aulille kysymyksiä tämän esimerkin jälkeen esityksen? Joo, kiitoksia vaan munkin puolesta tosiaan kaikille esityksistä. Oli erinomaisia esityksiä. Voitaisiin käydä se chatti vaikka ensin läpi, jos siellä on paljon. Täällä on ollut Kristan kysymys suoraan Mikalle, johon Mika on vastannut. Sitten on Kristan kysymys, yhteinen kysymys kaikille hanke- ja kuntatoimijoille. Miten saamme yritysten yhteistyötä lisättyä? Rovaniemellä ja Sodankylässä on likiliiketoimintaa, mutta sekään ei kata kaikkia yrittäjiä ja yrityksiä. Mitä me voimme tehdä? Olisiko vapaa sanaa, tuleeko joltakin kommenttia? Niin, no, tästä voisin kommentoida nopeasti, että eihän tietysti pakolla mene, että kyllä siihen täytyy olla joku semmoinen, täytä se yhteinen etu, mikä siinä on. Että tietysti välillä auttaa, kun on joku semmoinen, joka on tavallaan sen yhteistyötä käynnistävä vähän moottori. En tiedä, tarvitseeko se olla välttämättä hanke, voi olla hanke, mutta että olisi joku semmoinen yrittäjä, joka niin kuin vetäisi vähän muita mukaan ja olisi siinä se semmoinen esimerkki muille, että tuo Pohjois-Karjalassahan on tämmöinen pientukku, joka sitten on sillä omalla työllään, tai he on lähtenyt kehittämään tukkua siitä, että he on ensin niin kuin omia tuotteitaan, sitten pikkuhiljaa siihen on kasaantunut näitä muita he ovat nähneet, että he haluavat niin kuin edistää myös yhteistä hyvää ja muiden niin kuin tuotteiden pääsyä markkinoille, ja nyt heillä on siellä pientukku sitten toiminnassa, mitä muun muassa Polkka Oy käyttää, mutta kyllä se on haastavaa, mutta et ei se mahdotonta ole Suomessakaan. Mä voisin myös kommentoida Anna-Riikka täällä yrittäjän näkökulmasta, että kyllähän se tosiaan niin on, että ehkä se kaikista tehokkain tapa
edistää sitä yhteistyötä on se, että tarjotaan tavallaan semmoisia kehyksiä tai raameja tai mahdollisuuksia sellaiseen niin kuin kannattavaan liiketoimintaan ja sitten osoitetaan se, että jos te teette tämän yhdessä, niin se on vielä kannattavampaa, että tavallaan juuri tuoda esille se, että siinä on semmoinen konkreettinen hyöty ja sitten useinkin se, että muutkin pärjää ja muutkin saa voittoa ja muilla myynti lisääntyy, niin se monesti tarkoittaa sitä, että se tapahtuu myös itselle siinä verkostossa. Että nähdään se, että se toisen hyvä ei ole itseltä pois, vaan päinvastoin, että se tuottaa sitä yhteistä hyvää. Mutta niitä semmoisia raameja ja mahdollisuuksia, kun tarjotaan, niin eri tilanteissa siihen semmoiseen kannattavuutta nostavaan yhteistyöhön, niin se on varmasti paras porkkana saada yrityksiä mukaan. Joo, Petri, on varmasti ihan totta, mitä Anna-Riikka sanoi ja mitä sanoitte. Tietysti niin kuin Lapissa niin kuin sekä hyvänä puolena että joskus haasteena niin on se, että osa esimerkiksi raaka-aineen tuottajista niin tuntuu, että tuottaminen on lähinnä elämäntapaa, eikä välttämättä niin kuin puhtaasti liiketoimintaa, jolloin siinä niin kuin tavallaan se liiketoiminnalliseen ja taloudellisiin asioihin viittaminen ei välttämättä tuosta tulosta. Se, että se on elämäntapa, niin se tuo niitä tarinoita, joita me lähiruualla tarvitaan. Se on ihan selvä, mutta tavallaan sitten se ajatus siitä, että se olisi puhasta liiketoimintaa ja asioita mietittäisiin taloudellisen hyödyn kautta, niin se ei aina ole ihan selvä. Joo, Kristo täällä kommentoi sen verran, kun on noiden tuottajien kanssa ollut tekemisissä, niin komppaan tosiaan Petriä tässä, että on huomaa hyvin sen, että täällä Lapissa on siinä mielessä omalaatuinen piirre se, joka just tosiaan lisää näitä tarinoita ja tarinallisuutta ja tekee tästä toimintaympäristöstä aivan mahtavaa, mutta se, että toiminta on semmoista sesonkiluontoista ja ihmiset on tottuneet siihen, että tehdään muutama kuukausi työskennellään nyt täysillä jonkun parissa, että se on se sitten poroerotus, on se sitten kaskinauriviljely, on se sitten mitä milloinkin sattuu niin kuin tulemaan ja löytymään ja sitten hyvinkin niin kuin nopealla syklillä voidaan vaihtaa alaa, että siinä vaiheessa kun tunturikeskuksen ravintolat ilmoittaa, että hei, me ollaan kuultu, että sieltä saa aivan mahtavaa vuohenjuustoa, niin sitten voi jo todeta, että no se nyt ei ole, pisti viime vuonna jo kaikki vuohet pois, että lammasta siellä nyt olisi tällä hetkellä tarjolla. Tai niin kuin näin, että se on tosi välillä haastavaa tämä kentän kanssa työskentely, niin kuin, kun se ei ole semmoista välttämättä kauhean pitkäjänteistä, mutta se luo myös oman sen mielenkiintoisen piirteensä sitten tälle toiminnalle. Mutta just ehkä mietityttää just se, että miten me saataisiin niin kuin kuntien elinkeinon rakenne ja sitten just oppilaitosyhteistyö niin kuin mukaan tähän näin, että olisi semmoiset tavallaan ne taustaverkostot olisi semmoiset, että se yrittäjä, joka hyppää sieltä vaikkapa just vaikka lampaan kasvatuksesta nyt yhtäkkiä kuusenkärkän poimintaa ja sen jalostuksen tai johonkin tämmöisen näin, niin sillä löytyisi sitten heti ne tukikanavat sieltä ja sitten sitä vertaistukiverkostoakin niin kuin tavallaan mahdollisesti, että voitaisiin säilyttää tämä Lapille luonteenomainen sesonkiluontoisuus ja tämmöinen intohimolla asioihin suhtautuminen ja asioiden tekeminen, vaikka se ei olisikaan ehkä aina niin liiketaloudellisesti järkevää, mutta olisi tosi hienoa, niin kuin, jos tähän tämmöistä verkostoitumista jotakin pystyttäisiin vielä kehittämään täällä taustatoimijoina. Mutta onko siis kellään tiedossa, että tämmöistä olisi niin kuin jo tavallaan tämmöistä maakunnallista ehkä yrittäjiä tukevaa verkostoa, niin kuin, no kuntien elinkeinot varmaankin tekevätkin niin kuin yhteistyötä jonkin verran niin kuin keskenään, mutta että pystyttäisiin sitten laajentamaan sitä vielä tänne elintarvikeketjuun.
jalostuksenkin puolelle, että maataloustuottajillahan on omia verkostoja, mutta sitten toi jalostaja tipahtaa vähän siihen väliin, varsinkin jos ne itse tuottaa sen jalostamansa raaka-aineen. No, tässäpä on viestiä sitten elinkeinotiimille. Me muistaakseni kutsuja lähetettiin sinnekin suuntaan, niin saa reagoida siihen ja varmasti webinaaritallan, että kattelevat. Haluaisin sinä esityksen lopussa heitin tämmöistä kysymystä, mikä nyt on monessa hankkeessa ongelmana tämän koronatilanteen kanssa, että yrittäjien kontaktointi on nyt mitä on. Ja, niin osaisitteko te sanoa, että mikä on, niin kuin, millä tavalla yrittäjä kannattaisi lähestyä nyt hankkeeseen liittyen ja milloin syksyä me tässä ollaan pohdittu, mutta onko teillä mielipiteitä, että pitäisikö se niin elinkeinotiimien kautta sitten lähestyä alukkaita yrityksiä vai miten? Mä voisin taas kommentoida, jos ei se nyt on muilla välitöntä kommentoinnin tarvetta, niin se tietenkin se sesonkin ajattelu, niin meillähän on hyvin erilaisia vuoden kiertoja eri yrityksissä, että ei varmaan ole sellaista muuta kriittistä aikaa kuin se joulu, joka melkein kaikilla täällä on aika kiireinen, mutta että varmaan se aika ei ole niin strateginen kysymys siinä, koska on tosi vaikea ennakoida, milloin kullakin on se, jollakin on satokausi eri aikaan ja toisella kiire aika toiseen aikaan, mutta kyllä se varmaan se ystävällinen puhelu on se paras lähestymistapa. En tiedä sitten, tärkeintä se on varmaan, että se tulee sellaiselta henkilöltä, joka osaa selkeästi ja tavallaan hyvin kertoa sen asian, että mistä hankkeessa on kyse, että kuinka hyviä sitten esimerkiksi nämä elinkeinotoimien työntekijät on nopeasti sitten omaksumaan, että mitä hankkeessa tehdään muuta vai onko se sitten helpompi ottaa yhteyttä suoraan sieltä hankkeen sisältä, niin sitä voi tietenkin pohtia. Niin pointtina tässä on se, että tosiaan voi olla monella yrityksellä se tilanne, että ne on joko lomauttanut suuren osan porukasta ja kituuttaa sitten itseä niissä tehtävissä, missä palkolliset on ollut, tai miettii, että laittaa lappua luukulle, että tietenkään kaikilla tämä tilanne ei ole sama, mutta kun tämä koronatilanne nyt on tosiaan vaikeuttanut monen yrityksen toimintaa, niin sillä me nyt ei olla lähdetty mitään työpajoja miettimään yritysten kanssa ja niin edelleen, niin se kanava, mistä löytyisi niitä yrityksiä sitten, niin se suora kontaktointi tuntuu tosiaan vähän vaikealta, kun ei tiennytä yksittäisten yrittäjien tilanteita. Niin sillä ollaan nyt siirtämässä sitä syksyä, mutta sitten jos nyt olisi joku semmoinen kanava, mitä voisi hyödyntää, niin se olisi hyvä tietää. Niin Petri, tietysti tietoa hankkeesta, en tiedä kannattaako lähteä mitään seminaaria pitää, mutta tietoja hankkeesta, niin se, jos sen saisi puulattua semmoisten viestien oheen, jotka on niin kuin, sanotaanko tässä tilanteessa yrittäjille merkityksellisiä, että nythän meillä on ministeriö ja valtiovallan taholta näitä erinäköisiä koronatukia, jotka menee sitten pienyrityksille käsittääkseni kuntien kautta, en nyt työjärjestelmä ihan tarkkaan. Siellä on muun muassa kalatalouden tukia ja sillä tavalla, niin on tuommoisessa pienemmässä hankkeessa, siinä Posio Taivalkoski alueen hankkeessa, niin tavallaan laittanut sitä hankkeeseen liittyvää infoa yhteen sitten sen että on lisäksi kertonut, että jos joku ei ole muuten huomannut, että tämmöinen yrityksille kohdennettu tuki on haettavissa. Ehkä ne silloin lukee sen viesti, mutta se, että jos me laitetaan niin kuin hankkeesta, että haluatteko ruveta ideoimaan ja kehittämään toimintaanne tuotekehityksen tai jonkun kautta, niin ehkä se ei ole nyt se aika. Tämä tämmöisenä niin kuin yhtenä mahdollisuutta, silloin se varmaan menisi kuten.
Meni Petri mikki kiinni kesken lausa. Aha, no niin. Eli tuota, kissa tässä kävelee eestakasin. Kuntien elinkeinotoimi, joka käsittääkseni niin kuin kuntatasolla tehdään näitä päätöksiä tai ainakin edistetään tätä yritysten tuota niin kuin näitä pienempiä koronatukia, niin jos se saa johonkin tämmöisen viestinnän ohjeen sitten sen tiedon. Varmaan tärkeää on, että meidän hanke niin kuin tavallaan sillä tavalla, että se on nyt siellä jossain takaraivassa, että tämmöinen hanke on, vaikka me ei hirveän aktiivisesti nyt lähestyttäisikään yrityksiä. Jotain tämmöistä. Onko Leinosen Sarilla ja Kristalla niin samoja ongelmia? Teilläkin työpajoja ilmeisesti oli tarkoitus järjestää. No joo, kyllä. Tässä Sari siis. Niin, mä oon itse pohtinut nyt sitä, että tuota, kun olen laatinut yrittäjille kyselyaineistoa, joka on vähän tämmöistä informatiivista kyselyä just sen oman liiketoiminnan kehittämiseksi, niin, ja sitten muutakin kunnille muuta asiaa, niin olen ajatellut, että minä nyt laadin tuossa semmoisen lehdistöjulkaisun, pienen artikkelisarjan, ja siinä tavalla yritän niin kuin saada innostumaan myös yrittäjiä mukaan tähän touhuun, ja juuri nimenomaan siihen kyselyyn vastaamiseen. Olen pohtinut, että miten mä sen kyselyn toteutan, että onko se vain verkkokysely vai pitäisikö lähettää kyselyaineistoa osalle yrittäjistä paperisena tai muuta. Mutta joo, tämä on vähän vielä semmoinen pohdinnan paikka, että lähden kuitenkin ehkä sillä semmoisella artikkelilla liikkeelle ja toivon, että se innostaisi kuitenkin mukaan. Olen itse yrittänyt kontaktoida noiden yritysjärjestöjen kautta yrittäjiä. En ole saanut tavoitettua heitä sitä kautta ainakaan. Et okay. Sitten että tota, katsotaan, miten asian kanssa käy. Joo, meidän piti kanssa järjestää näitä fyysisiä kohtaamistilanteita, varsinkin just ravintolapuolen ostajien ja elintarviketuottajien kanssa nyt tässä kevään aikana, niin nehän kaikki totta kai peruuntui sitten. Ja muutenkin tämä ravintolatoiminta on nyt aika seistäällä Lapissa, että nyt on sitten tavallaan niin kuin tehdään niitä toimenpiteitä, mitä ehkä olisi ollut oikeastaan niin kuin hankkeen lopussa, että tehdään sitä hankehallintoa ja semmoista tässä näin nyt taustalla, raportin kirjoitusta tuommoista, ja sitten syksyllä järjestetään sitten muutamia isompia toivottavasti tapahtumia ja sitten eri hankkeiden kanssa yhteistyössä toivotaan, että näin lähestyn varmaan useampia tahoja tässä nyt sitten vielä varmaan ennen lomia tai tuossa joskus kesän aikana ainakin sitten viimeistään. Mutta nytten tosiaan meillä on tulossa se sähköinen tämmöinen kohtaamisalusta, niin sitä olisi kyllä tarkoitus nyt lähteä niin kuin heti vaan, kun mahdollista. Siinä nyt tietenkin menee oma aikansa ennen kuin se on valmis, mutta heti kun on mahdollista, niin viemään niin kuin eteenpäin. Ja olen huomannut, että parhaiten yrittäjät tavoittaa sen sitä kautta kuitenkin, vaikka niin kuin se tietotaito-osaaminen tästä hankkeesta on itsellä, mutta sitten sen asian, minun täytyy saada se asia muotoiltua sillä lailla, että se kiinnostaa just sitä tiettyä kohderyhmää. Esimerkiksi paliskuntayhdistyksen kanssa tehdään yhteistyötä, niin sinne laitan yhdyshenkilölle sen viestin siinä muodossa, kun se koskee niin kuin poropuolen porukkaa. Sitten on sama niin kuin kalatalouspuolen henkilöiden viesti, niin laitan sinne heidän niin kuin tavallaan, että heillä on aina näitä tavallaan semmoisia keskushenkilöitä, yhdyshenkilöitä, joiden kanssa he jo valmiiksi toimii, niin sellaisen he niin kuin luottaa, että jos minä lähden laittamaan viestiä, olen huomannut sen, no nyt on tietenkin tullut jo tässä 3 vuoden aikana kohta niin tutuksi moni, mutta varsinkin silloin heti hankkeen alussa, kun laittoi viestiä suoraan jollekin tai yritti soittaa jollekin, niin se palaute oli vähän semmoinen,
en minä niin kuin, tiedä, kuka sinä olet ja mitä sinä teet, että, ei tästä, että onko tästä, ei tästä ole mulle mitään hyötyä, mutta jos se tulee sieltä luotettavan vanhan tutun kontaktin kautta, niin se on myös näitä Lapin piirteitä ja varmaan muutenkin harva-asuttujen seutujen ja maaseutujen piirteitä, että semmoiset luotettavilta henkilöiltä se viesti otetaan huomattavasti avoimemmin vastaan kuin joltain ihan ventovieralta. Joo, kiitoksia. Tuo kuulostaa järkevälle. Voitaisiin harkita ihan meilläkin. Olikohan vielä jollakin jotakin, jos vapaa sanaa on, niin kysymyksiä tai kommentteja. Joo, Aulilla oli tuolla kysymys tästä hiilijalanjäljen laskennasta. Ja tämä on minusta niin kuin mielenkiintoinen, kun olemme itse asiassa eräällä alalla niin tarjonneet tämmöistä. Ja se vastaanotto oli sillä tavalla, että tämä, niin kuin tämä aluetalousvaikutus, niin varmaankin nähdään, että sen määrittäminen ja sitten yrittäjien mukaanottaminen, niin se on se nähdään semmoisena, että se aika välittömästi niin kuin vaikuttaa siihen liiketoimintaan ja hankintoihin, mutta sitten tämä hiilijalanjäljen laskeminen, niin se tuntuu olevan sitten semmoinen pikkusen semmoinen asia, että sitä ei nähdä niin semmoisena äkkiä vaikuttavana asiana, eli siihen on suhtauduttu vähän epäilevästi. Ja toki siellä takana on sellaisia asioita, joihin tässä on viitattu, niin kuin Anna-Riikka viittasi ja muuta, niin aina se lähiruoka ei välttämättä ole se hiilijalanjäljen kannalta niin se kaikkein paras. Että jos lähdetään laskemaan, niin siinä on se vaara. Siinä on se vaara, että tai se nähdään vaarana, että meillä laskelmat osoittaakin, että se kannattaisi hankkia. Määrät on pieniä, joita tulee yksittäisestä kohteesta, jolloin se logistiikan merkitys, joka tämmöisellä pitkien välimatkojen ja harvaan asutulla alueella, niin on aika merkittävä asia hiilijalanjäljen osalta, niin se saattaakin laskelma näyttää siltä, että se ei hiilijalanjäljen kannalta ole merkittävä. Olettaisin, että tässä on tämmöinen pelko. Se on ihan eri asia tuoda rekka-autollinen jotain tavaraa kuin se, että tuodaan 20 kilon säkki 50 kilometrin päästä. Joo, kiitos Petri kommentista, joita hiilijalanjälki vähän vilahteli näissä esityksissä ja sen tähän myös laskenta. Ja mä halusin kuulla miten te näitte tämän. Mä itse näen, että elintarvikkeille ainakaan tänä päivänä kaikille on järkeä laskea hiilijalanjälkeä. Ensinnäkin sitä laskentamenetelmät ei ole niin kehittynyt. Vanhat taulukkoarvot ei välttämättä pidä paikkaansa, jos katsotaan. Mutta että meillä aika ajoin noi isot ruokapalvelut pääkaupunkiseudulla ainakin ja isossa kaupungeissa niin on ottaa siitä yhteyttä ja kyselee, että tehdäänkö tämmöistä, niin kuin vai voitaisiinko me rahoittaa niin kuin tämä hiilijalanjäljen laskentaa niin, että se saataisiin niin kuin päivitettyä. Nämä arvot, Lukehan on sitä paljon laskenut monille tuoteryhmille, mutta osittain tästä on mennyt toisaalta tuotantomenetelmät eteenpäin ja tieto eteenpäin, niin jollekin tuoteryhmille sitä voisi niin kuin päivittää. Tai että tarvittaisiko, niin kuin, että esimerkiksi näissä tuotannonohjausjärjestelmissä olisi hiilijalanjälki, että nythän tuossa, mikä tämä nyt on tämä toinen, Jamiksi, niin siinähän nyt on tämmöinen hiilijalanjälkilaskentaa työkalu, että voisi laskea niin kuin ruokalistan hiilijalanjälkeä, mutta siinäkään ei ole ihan päivitetyt ne arvot siellä sen hiilijalanjäljen niin kuin taustalla. Mutta itse tosiaan näen, että en lähtisi niin kuin yrittäjiltä vielä vaatimaan hiilijalanjälkeä tietoa, ja enemmän niin kuin ehkä sitä suuruusluokkaa, me pystytään arvioimaan suuruusluokkaa eri tuoteryhmille, siltä kautta sitä pystyy niin kuin vaikka ruokaista suunnittelussa sitä hiilijalanjälkeä pienentämään, tai sitten tehdään niitä toimenpiteitä, jotka niin kuin tiedetään, että nämä on ympäristökannalta ja ilmastokannalta hyviä siinä omassa tuotannossa, mutta tosiaan niin ihan mielenkiintoista haluaisin kuulla, että onko teillä tähän jotain, niin tarttuisi tulla jotain työkalua. Ehkä enemmän kannattaisi nyt tosiaan tällä hetkellä vielä keskittyä vaikka niihin aluetaloudellisiin vaikutuksiin kuin siihen hiilen jälkeen. Ja tosiaan kuljetuksella, niin jos tuotte tulee läheltä, niin siinä sitten jo yksi osa siitä tietysti taklataan niistä ilmastovaikutuksista, jos kuljetuskustannukset kuljetusvaikutukset on ilmaston kannalta pienet. Voisin tuohon sen verran vastata, että tuo Terri Ahon joukko on tätä meiltä laskenut eniten, ja
hän nyt poistui, mutta sanon kuitenkin sen verran, että siis tosiaan ei ole tarkoitus, että jokaisen yksittäisen porkkana hiilijalanjälkeä lasketaan, vaan se, että on erilaisia pakkauskokoja, minkä se toimija voi tämmöisellä tuotekortilla ilmoittaa meille, ja sitten ne kuljetukset yhdistetään tähän työkaluun silleen, että esimerkiksi Kristan hankkeen kautta ja sitten muilla keinoilla niin yhdistellään näitä kuljetuksia näiltä pienyrittäjältä sille, että siellä ei sitä yhtä porkkanaa tuota pussia kuskata, vaan että se olisi niin kuin mahdollisimman optimaalista. Ja siitä sitten lasketaan sitä hiilijalanjälkeä, että se on niin kuin osana muita kuljetuksia olisi nämä pienkuljetukset. Niin sillä saadaan pienettyä sitä hiilijalanjälkeä ja sitten tosiaan laskettua tämmöisiä isompia erien hiilijalanjälkiä. Petri, tuohon mitä Mika sanoi, niin se on musta niin kuin mielenkiintoinen, koska meillähän on paljon semmoista asiointiliikennettä, siis harvaan asutulla alueella me joudutaan joka tapauksessa järjestämään esimerkiksi niin kuin vanhenevan väestön kuljetuksiin, ja on paljon ruokapalveluita kunnissa, joissa joudutaan viemään, ja sitten tietysti niin kuin koululaisten kuljetukset, että voidaanko näihin yhdistää sitten näitä pieniä kuljetuksia, että kun pieniä määriä sitten kuljetetaan, niin se on niin kuin mielenkiintoinen. Ja se on kyllä mielenkiintoinen sitten se hiilijalanjäljen laskennan kannalta, että jos meillä on jo liikenne, joka hoidetaan jostain muusta syystä, ja se varmaan vaan tulee tämmöisenä niin kuin lisäjuttuna se muutaman 10 kilon nyssäkkä, joka sinne sitten laitetaan, niin miten me niin kuin arvioidaan tämmöisen hiilijalanjälkeä. Mutta tätä varten meillä on omia asiantuntijoita. Tähän väliin mainostan hieman, torstaina on tulossa justiin tämä Mahva-hankkeen järjestämä webinaari torstaina, jossa on elintarvikekuljetukset ja niiden yhdistely muihin kuljetuksiin. Me ollaan tästä tehty yhteistyötä, tosiaan keskusteltu hankkeet valtakunnallisesti keskenään ja todettu, että tämmöiselle on juurikin niin kuin tarvetta. Ja aivan huippua, nyt saadaan muutamia asiantuntijoita siellä, ja sitten toivon, että saamme tästä sitten siitä webinaarista vielä poikimaan sitten jatkokeskusteluja semmoisissa pienemmissä just tähän kohdentuvissa kehittämisryhmissä hanketoimijoiden ja ihan valtakunnallisten toimijoiden kanssa. Niin sinne ehtii vielä ilmoittautua mukaan. Laitoin linkin tuonne keskustelukenttään siitä torstain webinaarista. Krista, jos voit myös laittaa sitten Likiruoka-hankkeesta, mikä teillä on haussa nyt. Se oli se pientuottajille kuljetusten optimointihanke. Niin. No kun se peruttiin tietenkin, se haku, kun ne kaikki AKR-hakemukset peruttiin nyt tämän koronan myötä. Se lähtee nyt sitten tavallaan vasta seuraavaan hakuun, mutta minä voin siitä kyllä jotakin tietoa laittaa, jos laitanko minä vaikka sulle tai Sinille, että voi laittaa materiaalia jakoon sitten. Laita vaikka kummalle. Okei. Okay. Olisiko vielä kommenttia? Jos ei, niin kiitän omasta puolesta osallistumisesta, ja oli kyllä antoisa webinaari. Kiitos täältä Sodankylän perukoiltakin. Ja kiitos myös Kemijärveltä. Ja oikein hyvää kesäpäivän jatkoa. Hei hei. Kiitos, kiitos. Joo. Samoin. Kiitoksia. Kiitos, hyvää päivän jatkoa.